Tervetuloa tähän tiistai-illan tilaisuuteen, Bonhoeffilosofian seuran järjestämään luentotilaisuuteen. Tänään meillä esitelmöi Paavo Pylkkänen, filosofian tohtori, tietoisuustutkimuksen tulevaisuudesta. Paavo toimii filosofian kandiohjelman johtajana Helsingin yliopistossa ja teoreettisen filosofian yliopiston lehtorina ja kognitiotieteen filosofian dosenttina Helsingissä ja sitten vielä yliopiston lehtorina Skövlen korkeakoulussa Ruotsissa. Hän on väitellyt 1992 Bohmin kvanttiteorian tulkinnan merkityksestä mielen filosofialle ja kognitiotieteelle. Hänen varmaan laajalti tunnetuin teoksensa on Mind, Matter and the Implicit Order. Mainitsen vielä Springer-kustantamusta. Paavo, ole hyvä. Joo, kiitoksia paljon ja kiva, että olette tullut tänne kevätiltana ja hieno olla täällä. Mä juuri huomasin, että olen puhunut tästä vähän samasta aiheesta, olikohan se 2011, myös ennen sitä, mutta nimenomaan täällä taisi olla joku luonnonfilosofian seuran tämmöinen seminaari. Ja tuossa sitten vähän huomasin, että muutaman kalvon sieltäkin, että tähän ihan johdannuksi voi ottaa, mutta sitten on onneksi on vähän uusiakin, että vähän on tapahtunutkin tässä, onko sitä 13 vuodessa sitten. Mutta tosiaan, ja ehkä semmoinenkin taustalla tässä, että tätähän on todella, itse lähti aikanaan tähän tietoisuustutkimukseen silloin niin kuin 90-luvun alkupuolella, eli sanotaanko, että omat intressit on ollut fysiikan filosofiassa, mielen filosofiassa, kognitiotieteessä sieltä 80-luvun puolivälistä, ja sitten kun mä väittelin 92, niin silloin kiinnosti, siinäkin enemmän oli fokus tällaisessa niin kuin mielenfilosofiassa mentaalisen kausaation ongelma, eli miten niin kuin mentaaliset tilat voi vaikuttaa fyysisessä maailmassa, ja siinä omassa väitöskirjassa sitten hyödynsin tätä David Bohmin kvanttimekaniikan tulkintaa. Ja siihen aikoihin paljon käytiin keskustelua myös Laurikaisen kanssa täällä luonnonfilosofian seurassa. Mutta sitten tässä tietoisessa kokemuksessa siinä puhuttiin niinku mentaalisesta ylipäätään, eli mielestä, mutta ei niinku pohdittu nimenomaan kysymystä kokemuksesta, tietoisuudesta. Se tuli juuri silloin, kun mä olin väitöskirjan jättänyt, niin sit Turussa Antti Revonsuo ja Matti Kamppinen järjesti tämmöisen ihan ensimmäisiä konferensseja. Se oli Consciousness in Philosophy and Cognitive Neuroscience -niminen konferenssi, ja siellä oli suomalaisia tutkijoita, olikohan se ainakin Raimo Tuomela ja olisiko Niiniluotokin ollut, ja sitten tietysti näitä turkulaisia, mutta sitten oli saanut sinne niin kuin Daniel Dennett, John Searle, Patricia Churchland, Bernie Bars, ihan näitä huippunimiä. Ja se oli itsellä valtava inspiroiva. Sitten tavallaan kun oli just saanut jätettyä sen, mä vappuaattona jätin väikkärin esitarkastukseen, niin sitten oli just sellainen, että jaha, toukokuussa päästiin sitten sinne Turun yliopistoon kuuntelemaan ihan livenä näitä huipputyyppejä, joista esimerkiksi tämä Daniel Dennett teki erityisen suuren vaikutuksen siinä kohtaa. Hänhän kuoli nyt ihan muutama viikko sitten, että hän on tehnyt pitkän vaikuttavan uran tällä alueella, ja just itsekin sitten silloin justiin Dennett oli just julkaissut tämmöisen monivedosmallin, hän tuli kirja ja pitkä artikkeli, ja itse luin niitä huolellisesti ja kirjoitinkin siitä sitten itse asiassa Psykologia-lehteen artikkeli silloin. Ja ehkä sitten mikä erityisesti nuori, kun oli itse just siinä kun väitin nuorena teki Dennetissä vaikutuksia, että hän oli hyvin kiinnostunut myös kuulemaan, mitä mä olin väitöskirjassa yrittänyt tehdä, koska aihe oli kuitenkin vähän eksoottinen, että ei mielenfilosofiassa ollut oikein tapana sotkea siihen mitään kvanttimekaniikkaa, että sitä on niin kuin perinteisesti ehkä edelleenkin niin kuin pidetään aina vähän kyseenalaisena. Ja muistan Patricia Churchlandin kanssa, hän oli hyvin ystävällinen, mutta hän vähän niin kuin varoitti mua ja sanoi, että hänen miehensä Paul on kyllä katsonut näitä juttuja, että ei ehkä kannata mennä siihen suuntaan.
Ja Searle oli tietysti vähän oman supertähtensä, häntä ehkä enemmän kiinnostaa nämä Searlen. Hän on hyvin intensiivisesti aina kiinnostunut omista, hyvin selkeä, hyvin hieno myöskin häneltä voi oppia niin kuin paljon. Mutta siis Dennett oli ihan aidosti, hän istui jakso kuunnella nuorehkon pojan sepustuksia siinä ja myöskin hänen vaimonsa oli hyvin sympaattisia. Ja se antoi jotenkin semmoista sysäystä, että silloin just 92 lähti niin lueskelemaan näitä. Ja no sitten 94 niin mä olin sitten Englannissa, mä tein postdockiin Basil Hiley, mä kumminkin jäin vähän niin fysiikan puolelle. Kun olin ennen tehnyt tämän David Bohmin kanssa ja sitten Basil Hiley, joka on täälläkin on luonnonfilosofian seurassa puhunut, niin mä olin siellä Lontoossa aika paljon. Mutta sitten huomasin, että silloin kun oli hädin tuskin sähköposti, mutta siellä kiersi sitten semmoinen viesti, että nyt on tietoisuuskonferenssi Tucsonissa, Arizonassa. Jenkeissä oli kyllä käynyt, ollut Kaliforniassa ja muuta, mutta en ollut siellä kyllä ikinä käynyt. Ja jotenkin vaan tunnen, kyllähän tuonne nyt pitäisi ehkä mennä. Ja sitten sieltä oli Suomesta, meitä oli 2, oli Antti Revonsuo Turusta, sitten minä, oltiin siellä tietysti kun jetlagissa herätään, kävellään aamuyöllä siellä pitkin, hädituskin aurinko nousee ja no joo, sitten hankkiudutaan sinne medical. Se oli niin kuin, itse asiassa sairaalassa oli tämä nukutuslääkäri anestesiologi Stuart Hammeroff, joka järjesti sen silloin ja siellä oli tämmöisiä Danish pastry eli kauheat viineritaamiaiseksi roikkuu oikein pöydät notku siellä ja me oikein mikä juttu tämä on. Ja sitten siellä oli Hammeroff esitteli näistä mikrotubuleista valtavan iso pilkkaa, vielä tästäkin isommalle screenille näitä mikrohermosolun putkia ja väitti, että niillä on jotain tekemistä tietoisuuden kanssa. Me oltiin ihan siellä niin paavi auki. Medium was the message, ei me oltu koskaan nähtykään mitään tämmöisiä. Ja se konferenssi tunnetaan myöskin, että siellä tämä David Chalmers, nuori australialainen filosofi, väitöskirja samassa vaiheessa suunnilleen kuin Revonsuo ja minä. Ja oli just väikkäriä ei jättänyt, hänellä oli posteriesitys siellä, mutta sitten Hammeroff oli nostanut hänen plenaariin, kun tämä oli niin hyvä tämä abstrakti siinä posterissa. Ja siinä hän sitten muotoili tämän sanomalla, että tietoisuudessa on niin sanottuja helppoja ongelmia ja sitten on se vaikea ongelma. No sitten sanotaan, että siinä konferenssissa, kun siellä oli muut filosofit pitänyt pitkiä filosofis-teknisiä esityksiä, niin nämä muiden tieteenalojen tyypit nukkuu peräpenkissä. Koska sitten kun filosofi lähettää sen argumentin joka ikisen detaljin, niin se muut filosofit dikkaa, mutta sitten kukaan muu ei tajua, what's the point, että mä jaksa tämmöistä. Mutta Chalmers oli enemmän tämmöinen rock-tähti, että hänellä on pitkä tukka, hän tuli sinne ja heitti semmoisia muovikalvoja, missä oli väritussilla asiat laitettu ja kaikki heräsi sieltä perältäkin ja kerrankin ne koki, että he ymmärtää mitä filosofi puhuu ja siitähän tuli pitkä buumi, että sitten kaikki yrittivät tätä vaikeaa ongelmaa ratkaista. No mikä se vaikea ongelma? Idea oli se, että kun tietoiseen kokemukseen, että me voidaan tutkia tiettyjä asioita, niin kuin vaikka miten aivot yhdistää informaatiota eri aistipiireistä, tai miten kielelliset raportit syntyy, kun ihmiset kuvailee kokemuksiaan. Nämä olisi niin sanottuja helppoja ongelmia, ei helppoja, että ne olisi triviaaleja, mutta kuitenkin me tiedetään mitä tutkia. Että mennään labraan, pannaan häkkyrät päähän ja käsketään ihmisten tehdä asioita ja mitataan aivoja ja ties mitä tällaista. Mutta sitten se vaikea ongelma, se oli tämä, että miksi ylipäätään mihinkään fyysiseen prosessiin tai tapahtumaan liittyy kokemuksia. Miksei tämä kaikki tapahdu niin sanotusti pimeässä? Why doesn't it happen in the dark? Et jotenkin näytti siltä, että ei ollutkaan ja tämä on tietysti ongelma, joka oli jo paljon ennen Chalmersia huomattu, mutta hän niin antoi sille tämmöisen catchy name ja vähän uutta virtaa. Ja se on niin tässä nyt ollut vahvasti esillä ja ehkä nyt syy, miksi kerron tästä taustasta, tässä on aiheena tulevaisuus, mutta sitten juuri nyt muutama viikko sitten oli 30-vuotis tämä juhlaseminaari sit siellä Tucsonissa. Sama konferenssi, se on ollut joka toinen vuosi Tucsonissa ja joka toinen vuosi jossain muualla. Itse mä oon järjestänyt niistä 2. 2001 oli Skövdessä Ruotsissa ja sitten 2015 meillä oli Helsingissä tämä sama TSC-konferenssi. Ja siellä taas nähtiin, että missä ollaan ja muisteltiin menneitä ja nähtiin myöskin vinkkejä tulevaisuudesta. Että tavallaan juuri jetlagista toipuneena olen sitten täällä ja ehkä pyrin vähän kertomaan tässä, mitä sielläkin oli.
oli sitten. Ja tosiaan niin oli, ja siellä oli tietysti tilaisuus vähän sit tavata näitä avainhenkilöitä ja jollain tavalla katsoa, että missä tässä mennään. Mutta okei, siirrytään vähän tähän. Tässä oli tämmöinen informoili aloitus jotenkin tähän vähän taustaa. Paljon muutakin niistä voisi kertoa, mutta katsotaan, josko tulee sitten vaikka keskustelussa. Lähdetään vähän tähän liikkeeseen, eli tässä toi Stanford Encyclopedia of Philosophy on mun mielestä siinä on hyvä tämmöisen filosofi Robert Bob Van Gulickin arkus, eli toi löytyy, kun ton kiskette Googleen tai hakukoneeseen, niin pääsette tuohon artikkeliin. Ja sitä, se on ollut semmoinen, mitä mä oon päättänyt paljon, kun on pitänyt kursseja tietoisuudesta muusta. Hän jäsentää aika hauskasti tämän ongelman. Eli hänen mielestään tässä tietoisuudessa, kun me voidaan pohtimaan, niin meillä on tämä what, how ja why. Eli mitä, miten, miksi kysymykset. Eli se mitä, silloin meitä kiinnostaa ihan se kuvaus, mitkä on tietoisuuden piirteet, jos me puhutaan tietoisuudesta, mistä me puhutaan, miten me voidaan sitä kuvata. Sitten on tämä miten, se voi olla olemassa, silloin se on enemmän tätä vaikeaa ongelmaa, miten se syntyy aivan toiminnasta. Monet uskoo siihen nykyaikana, että aivot tuottaa tietoisuuden, mutta meillä ei ole sellaista niin kuin teoriaa, joka olisi yleisesti hyväksytty tästä. Että hirveästi mielipiteitä ja niin poispäin. Mutta se on ehkä se tietyllä tavalla kaikkein filosofisen myöskin näistä kysymyksistä, koska sitä niin kuin luonnontiede ei mitenkään itsestään selvästi ratkaise. Sitten on enemmän juuri tämä why, eli pohditaan sitä, että jos katsotaan vähän biologian näkökulmasta, että usein jos meillä on katsotaan erilaisia biologisia organismeja, nähdään niissä erilaisia rakenteita, niin usein niillä on ainakin jossain vaiheessa evoluutiota ollut joku funktio eli tehtävä, eli ne on palvellut julmassa eloonjäämisen taistelussa. Ja sitten voidaan samassa mielessä kysyä tietoisuudesta, että mikä sen funktio mahdollisesti olisi. Ja siihen liittyy tietysti tällainen pitkä traditio, että erinäisistä syistä ajatellaan, että tietoisuus olisi jonkinlainen, sanotaan niin kuin epifenoomeni. Eli ehkä aivot tuottaa sen, mutta sillä itsessään ei kuitenkaan olisi mitään kausaalisia voimia, koska siinä kohtaa ehkä ajatellaan, että varsinkin jos tietoisuus on ei-fysikaalinen, niin sitten jotenkin sitä ei haluta ikään kuin päästää sitten näiden fyysisten lakien ikään kuin rikkomaan niitä, se koetaan jotenkin hyvin hankalana. Energian säilymislait, tämän tyyppiset problematiikka nousee sieltä. Eli tämä on niin osittain filosofinen kysymys, mutta sitten taas tuolta psykologian puolella on hyvinkin monia ehdotuksia siitä, että tietoisuudella olisi funktio. Ehkä kaikkein tunnetun on se, että silloin kun kaikki on tuttua ja turvallista ja toistuvaa, niin voidaan mennä niin sanotusti autopilotilla, eli meidän kognitiiviset prosessit ei välttämättä tarvitse kaikki tietoisuus, me tehdään hirveän monia asioita ilman mitenkään vahvaa tietoisuutta. Mutta sitten kun me kohdataan joku uusi odottamaton tilanne, niin silloin ajatellaan, että silloin me jopa tarvitaan semmoista tietoista prosessointia, whatever that is. Eli se on ehkä tämmöinen helpoin esimerkki. Mutta tämä vähän jäsentää, tämä on vaan tämmöinen hyvin yleinen kartta ja toki näitä monet voi tehdä muillakin tavoilla, mutta tämä nyt olkoon tämmöisenä. Ja ihan lyhyesti näistä voidaan katsoa, että no mitä ne piirteet on. Siinä ensinnäkin ajatellaan, että puhutaan toisaalta siitä, että joku mentaalinen tila voi olla joko tietoinen tai ei-tietoinen. Tietysti sitten jos menee psykoanalyysiin, niin maksaa paljon rahaa siitä, että psykoanalyytikko ehkä saa sieltä niin kuin tavalla tai toisella sitä myöskin ehkä esiin niitä ei-tietoisia tiloja, mutta tämä on tämmöinen erottelu kuitenkin ja voisi jopa ajatella joskus sitten, kun joskus oletteko huomannut, joskus ajattelut autoihin, joskus vähän pelästyykin, että tässä on mennyt niin kuin kilometri ilman, että tajuaa. Ei ole jäänyt ehkä ainakaan muistiin sitä, jossain mielessä ehkä meni siinä vähän niin kuin autopilotilla, että ei ollut ehkä niin tietoinen niistä, mitä siellä tapahtui, jos oli vaikka niin ajatuksissaan tai näin poispäin. Mutta sitten tietysti rankempi on tämä, että puhutaan tietoisesta, ei-tietoisesta oliosta. Tai englanniksi se on niin kuin creature consciousness. Ja että me voidaan myöskin itse niin kuin
itse ehkä koetaan tietenkin meidän oman vuorokausirytmin aikana tietty osa unta, niin me ollaan hyvin vähän tietoisia. Unitutkijat kyllä sanoo, ihan pikku liitte ollaan silloinkin, mutta tämä on myöskin rankka koko organismin kannalta. Sen takia myöskin, vaikka tietoisuudet sanotaan, että se on mystinen asia, niin se on myöskin hirvittävän arkipäiväinen asia. Se on jokaiselle tuttu, siis se mistä me puhutaan. Eli silloin kun ihminen osaan aikaa nukkuu, niin me ei olla tietoisia. Sitten kun herää, niin pikkuhiljaa siinä sitten tullaan. Unen aikana ollaan tietoisia, mutta ei olla kuitenkaan koomassa. Että joskus sanotaan, että sit kun taju menee niin sanotusti kankaalle, niin silloin puhutaan jo kliinisestä tilanteesta. Niissäkin itse asiassa niin huomataan, että ehkä sellaisetkin, joissa niin ei ole tunnulla minkäänlaista vuorovaikutusta potilaan kanssa, niin ehkä niistäkin, en mä tiedä, 30% ehkä on kuitenkin tietoisia, että niitä pystytään jollain tavoilla sitten pääsemään sinne. Mutta nämä on niin näitä erotteluja just siitä, että mihin kaikkiin tämä tietoisuus sit liittyy. Mutta sitten jos katsotaan niin enemmänkin niitä piirteitä, mitä siinä kokemuksessa on, niin ehkä nyt se semmoinen kaikkein yleisen piirre on tämä kvalitatiivinen luonne. Eli vaikka värien, joku näiden verhojen, mikä toi väri nyt sitten onkaan, viinin punainen tai puhutaan itse siitä kvaliteetista ja se on ehkä monille se kaikkein ehkä tuossa vielä palataan vaikka tässä saadaan vähän väriä esitykseen, niin että nämä on sellaisia, mitä usein filosofiassa varsin paljon tutkitaan, puhutaan kvaalioista, laadullisista piirteistä ja nämäkin on niin kuin tietyllä tavalla ajatellaan, että näitä on hyvin vaikea redusoida tai palauttaa mihinkään fyysisiksi, mekaanisiksi prosesseiksi. Ja sitten ajatellaan, että tähän liittyy myös semmoinen, että ikään kuin tuntuu joltain, what is it like -tyyppinen kokemus, että sinisen katsominen tuntuu joltain. Samalla tavalla myös organismi, kun on tietoinen, tuntuu joltain olla organismi, ihminen. Ja sitten usein oletetaan, että myöskin niin kuin eläimet on tietoisia siinä mielessä, että tuntuu joltain olla lepakko. Esimerkiksi kuuluisa esimerkki, vaikka me ei ehkä sitten taas tiedetä, miltä se tuntuu. Mutta tietoisuuteen liittyy tämä kvalitatiivinen puoli. Sitten puhutaan myös fenomenaalisesta rakenteesta. Näitä sanoja fenomenaalinen ja kvalitatiivinen, nämä on nyt sitten englanninkielisestä kirjallisuudesta, mutta usein ne on synonyymejä, mutta sitten jotkut haluaa kumminkin painottaa nimenomaan semmoista, puhutaan fenomenaalisesta rakenteesta. Ja silloin ajatellaan sitä, että tietouden kokemus on järjestynyt erinäisillä tavoilla aika-avaruudellisesti ja myös kausaliteetissa. No nyt meidän on ehkä vaikea nähdä, jos me katsomme, että toihan toi maailma tuolla, mikä on järjestynyt, jonka minä koen, mutta sitten jos te näette unta, niin tehän löydätte yleensä unessa itsenne jostain maailmasta, teette siellä asioita, kävelette pitkin katuja ja kaikenlaista. Ja silloin puhutaan kokemuksesta ja silloin se ajatus on, että siellä on rakenne sillä kokemuksella. Unirakenne voi olla tietysti vähän absurdimpi ja siellä voi tapahtua kaikenlaista hiukan niin kuin erikoistakin, mutta siis aika usein nyt meillä kävi esimerkiksi NLZ Helsingissä puhumassa, niin he painottaa hirveän paljon. Hän sanoi, että tämä tietoisuus on niin kuin controlled hallucination. Eli ajatus on, että aivot jotenkin tuottaa sen kokemuksen, mutta sitten tässäkin tilanteessa, kun me ollaan, niin aistit ikään kuin kontrolloi sitä meidän. Että tämä ei ole tietyllä tavalla hallusinaatio, vaan tämä kumminkin representoi suht oikein sitä, mitä maailmassa tapahtuu. Kun taas sitten kun me nähdään unta, niin me ikään kuin tuotetaan itse ja se on vapaampaa konstruktiota. Mutta pointtina on siinä, että näissä molemmissa tapauksissa siinä kokemuksessa on kuitenkin se rakenne ja sitten sitä tietenkin voi ajatella, että Immanuel Kant teki ihan uraauurtavaa työtä siinä puhuessaan, että ihmisen kokemuksessa on väistämättä, ihminen kokee asiat ikään kuin avaruudessa ajassa ja väistämättä myöskin kategorioina esimerkiksi luokittelee prosessit kausaliteetin ja muiden kategorioiden avulla. Sitten on tämä subjektiivisuus, joka usein korostuu ja siinä ajatellaan, että yleensä siinä kokemuksessa, että se kokemus on sille subjektille. Siinä on vahva perinne länsimaisessa filosofiassa, tietysti tämä kartesiolainen Descartesin ajatus siitä, että lause minä olen
on väistämättä tosi ainakin silloin, kun ajattelee sitä. Ja tietenkin myöhemmässä filosofiassa, postmodernissa ja niin edelleen on kyseenalaista, että onko se subjekti välttämättä aina läsnä ja kuinka vahva se on ja onko vastasyntyneellä välttämättä vahvaa subjektia, vaikka sitten todennäköisesti kokemusta hänellä on ja niin poispäin. Vastaavalla lailla sitä ajatellaan, että siihen liittyy tämmöinen, puhutaan minä-perspektiivisestä organisaatiosta, joka tulee lähelle tätä subjektiivisuutta, mutta siinäkin ajatellaan, että siihen liittyy tämmöisen ensimmäisen persoonan näkökulma vahvasti tähän tietoiseen kokemukseen. Sitten taas ykseys on siinä läsnä erinäisillä tavoilla. Siinä voi olla se, että me koetaan jotenkin eri aistipiirin informaatio yhtenäisenä kokonaisuutena. Ja sitten ehkä noin muutenkin semmoinen tietty kokonaisvaltaisuus, mikä kokemuksessa vallitsee. Ehkä sitten voi olla erinäisiä tapoja sitä havainnollistaa, mutta se on myöskin ollut sit yksi niitä ongelmia, jos ajatellaan, että tietysti näkökulmasta aivoissa kaikki näyttäisi olevan niin kuin hajallaan ja eri paikoissa, niin miten sitten ne neuraaliset prosessit, sikäli kun ne tuottaa meidän kokemuksen, niin miten ne onnistuu tekemään tämmöisen yhtenäisen asian siitä. Sitten nämä intentionaalis läpinäkyvyys, nämä on tällaisia vähän teknisempiä filosofian termejä. Filosofiassa intentionaalisuus, siitähän tulee meille aikomus niin kuin käännöksenä mieleen, mutta tässä se on enemmän tällaista mentaalisten tilojen suuntautumisen. Eli silloin kun mä ajattelen Pariisia, niin mun ajatus on tietyllä tavalla suuntautunut kohti Pariisia, eli sillä ajatuksella on kohde. Voihan siitä seurata, että aikomus, nytpäs lähden Pariisiin, mikäpäs sen hauskempaa, mutta ne kuitenkin erotetaan toisistaan tämä. Eli että intentionaalisuus on nimenomaan tämmöinen, joka liittyy representaatioihin. Sitten se läpinäkyvyys, transparency, liittyy taas siihen, että jos me ajatellaan, että jos me uskotaan, että esimerkiksi mun ajatukset ja havainnot on jollain tavalla mun aivotiloja, niin mä en koe mitään hermoimpulsseja, vaan mä koen sen sisällön. Eli tässä tilanteessa tämän aistikokemuksen, eli että olemme tässä huoneessa. Ja siinä mielessä sitten se medium on niin sanotusti läpinäkyvä, eli se niin kuin paljastaa sen sisältönsä meille, eikä sillä tavalla, että me niin kuin nähtäisiin se itse kantaja, sen informaation tai sisällön kantaja niin sanotusti. Lopuksi on vielä tämä dynaamisuus, liitetään usein, puhutaan tietoisuuden virrasta, tajunnan virrasta, ja että se on niin kuin usein tämmöinen, mikä nähdään tietoisuuden olennaisena piirteenä, the stream of consciousness. Ja silloin että nämä nyt on, tässä on tämmöinen katsaus ja sitten tietysti voi myös ajatella, että tästä ehkä ei niin kuin sanota, että semmoinen itse, jos me sanotaan kokeminen itsessään, joka liittyy myöskin siihen hard probleemaan, että jostain syystä Google ei sitä tuohon listaansa laita, mutta mä itse ehkä lisäisin sen siihen semmosena, joka on niin kuin läsnä. Että se on ja josta me ei tavallaan saada kiinni, joka on myös vaikea selittää. Mutta siinä filosofisena, tässä miten kysymyksessä on sit se, että miten tietoisuus voi olla olemassa, eli silloin se haaste meillä on tämä selittäminen, ei niinkään kuvaaminen. Eli sitten meitä kiinnostaa, mikä on tietoisuuden paikka luonnossa. Jotenkinhän sitten näyttäisi niinku ilmeiseltä, että tietyillä biologisilla organismeilla on tietoisuutta. Tänä päivänä pohditaan jopa, voisiko kasvit jossain mielessä niilläkin olla tietoisuutta, ja siihen on niin kuin erinäisiä perusteita sitten. Osa voi liittyä kasvien niin kuin käyttäytymiseen, mutta ehkä muihinkin tekijöihin. Mutta ehkä useimmiten ajatellaan, että niin sanotut korkeammat eläimet, sitten se mihin se raja vetää, onko mehiläiset mahdollisesti tietoisia ja näin poispäin. Ja näistä nyt käydään keskustelua sitten. Siinäkin riippuu, että mikä teoria tietoisuudesta meillä on, että miten me vastataan näihin kysymyksiin. Sitten mutta siinä mielessä voidaan vain kysyä helposti, että yksi tämmöinen tavallaan, miten filosofi voi sanoa sen kysymys, että voidaan ajatella, että onko tietoisuus jossain mielessä todellisuuden niin kuin peruspiirteitä, jotain fundamentaalista, vai riippuuko sen olemassaolo muista
ei-tietoisista asioista. Oli ne sitten vaikka biologisia, fysikaalisia, neuraalisia tai laskennallisia. Taaskin tässä voidaan sanoa, että länsimaisessa filosofiassa on se traditio, että tietoisuus, niin kuin jos katsotaan Descartes, koska Descarteshan sanoi, että tietoisuuden ja materiaalin välillä on niin kuin reaalinen ero, ja myös, että tietoisuus voi olla olemassa, vaikka mitään muuta ei olisi olemassa, tai vaikka niin kuin esimerkiksi bodya ei olisi olemassa, kehoa. Ja siinä mielessä oli fundamentaalinen. Toki Descartesin järjestelmässä oletetaan Jumala ja silloin se tietysti niin kuin muuttaa vähän sitä, että kuinka fundamentaalista se sitten lopulta on. Mutta traditio on kuitenkin tämmöinen, ja tämähän on myöskin hyvin vahvana erilaisissa itämaisissa traditioissa. Että myöskin tässä Tucsonin kokouksessa, niin siellä on myös näitä edustajia, muun muassa Donald Hoffman ja Deepak Chopra, jotka esimerkiksi ottaa aika vahvasti edelleen tämän. Se voi muistuttaa vähän tällaista Peace Berkeleyn idealismia tai tällä tavallaan tietoisuus on se, mitä on olemassa ja meidän ei tarvitse välttämättä odottaa muuta. Se, mitä me kutsutaan materiaaksi jollain tavalla, on sitten konstruktio. Tällainen idealismi on itse asiassa suht taas tullut myöskin filosofian ikään kuin vakavammin pohdinnan kohteeksi nykykeskustelussa. Mutta sitten on tällaista myöskin niin kuin panpsykismi, joka on ollut viime vuosina keskusteltu siitä, että olisiko jotenkin jossain mielessä kaikella myöskin ikään kuin materiaalia jossain mielessä tietoista. Näitä on niin kuin Galen Strawson, Philip Goff, tunnettuja hyviä filosofia, jotka on puolustanut tätä näkemystä, David Chalmers. Itsekin on vähän flirtaillut sen kanssa, mutta en ihan all the way kuitenkaan. Että sitten minua on kiinnostanut kvanttimekaniikassa informaation, että missä määrin niin informaatio on olemassa kvanttitasolla ja voisiko se olla tämmöinen alkeellinen mentaalinen piirre ja auttaa siinä psykofyysisessä selittämisessä, mutta kuitenkin en pidä kovinkaan todennäköisenä, että varsinaisesti tietoisuutta sillä tasolla löytyy. Mutta okei, jos me ei oleteta, että tietoisuus on todellisuuden peruspiirre, niin silloin se jää, että sen olemassaolo on sitten, jos tietoisuus kuitenkin on olemassa, niin silloin se riippuu jostain muista, ei-tietoisista asioista. Ja tässä on niin kuin näitä erinäisiä mahdollisia. Ja silloin tulee tietysti se, että voidaanko me ymmärtää sen, että miten nämä kyseiset ei-tietoiset asiat joko saa aikaan tai toteuttaa tietoisuuden. Eli englanniksi puhutaan cause tai realize. Searlein mielestä nämä oli suht sama asia, että kun hän sanoi, että brains cause consciousness, niin se tarkoittaa suunnilleen samaa kuin consciousness is realized in brains processes. Mutta tässä sitten, eli tässä tulee ehkä vähän tämmöinen kani hatusta kysymys, eli voimmeko selittää, miten tehdä jotain tietoista asioista, jotka ovat ei-tietoisia. Jos meillä on se ei-tietoinen hattu, niin pystytäänkö me sieltä jotenkin kiskaisemaan se tietoinen kani sitten ulos, ilman että se tietoisuus on fundamentaalista. En tiedä, auttaako toimintaa. Ja sitten meillä on tietysti erilaisia näitä selitysviitekehyksiä tässä. Tässä tämä tulee myöskin Van Gulik hänen varhaisemmassa työssään on ollut tätä mun mielestä hyvin hyödyllistä. Että kun me puhutaan selitysviitekehyksestä, se on myöskin, käytän termiä explanans tälle kehykselle. Eli siitä voidaan ajatella, että näillä kaikissa on vähän erityyppiset. Että jos mä annan neuraalisen selityksen jollekin ilmiölle, no silloin mä viittaan nimenomaan ehkä hermoimpulsseihin tai synaptisiin rakenteisiin. Voin mennä syömällekin tänä päivänä. Sitten voisi joku ajatella, että se olisi vain ehkä jotain enemmän niin kuin fysikaalisia mekanismeja. Vaikka Penrosella hämerofilla ne voisi olla jotain hermosolujen mikrotubuleissa tapahtuvia prosesseja. Joku voi sitten enemmän nähdä, että se on kuitenkin tämmöinen biologinen rakenne, joka siellä on olennainen. Sitten jos mennään kohti tämmöistä niin tietojenkäsittelytiedettä, tekoälyä, niin sitten voisi ajatella, että enemmän olennaisia on tietynlaiset funktionaaliset suhteet, toiminnot, ei niinkään se, mikä sitä toimintoa suorittaa, että se on sama, onko se hermosolu vai piisiru, että olennaista on se, että minkä tyyppinen se prosessi siellä on käynnissä. Joku voisi ajatella, että olennaista on nimenomaan tietyn tyyppinen laskenta,
Ja sitten on semmoinen, mikä on hyvin kiinnostavaa, on, että voisiko se olla se perusta ei-tietoisissa mentaalisissa tiloissa. Ja nyt ajatellaan, että meillä on maailmassa on tiloja, jotkut tilat on mentaalisia, jotkut on ei-mentaalisia. Eli ne voisi olla, että tietyt fysikaaliset tilat ei ole mentaaliset. Vaikkapa pöytä on fysikaalinen, mutta sitten mun ajatus on mentaalinen. Ja tässä on ideana se, että okei, että yritetään niistä mentaalisista jotenkin saada se tietoisuus rakentamaan. Eikö tämä ole niin kuin helpompi ymmärtää kuin se, että tämmöistä puhtaasti fysikaalisesti tulee tietoa? Eli tämä on, tästäkin nähdään kohta sit esimerkkiä, miten se toimii. Mutta toi on semmoinen, mistä mä itse tykkään tästä viimeisestä, että sitten siinäkin me joudutaan sit erottelemaan mentaalinen ja fysikaalinen toisistaan. Ja sehän on tietysti, tästä voi tietysti sanoa, että tämä on filosofialle aina tyypillistä, että moni suuri filosofi, vaikka Descartes, uran alkuvaiheessa tekee erottelun ja sitten loppuelämä yrittää kuroa sitä umpeen. Eli Descartes erottaa varhaisvaiheessa materiaan ja tietoisuuden ja sitten hänelle syntyy se vuorovaikutuksen ongelma. Koska Descartesilla hän määritteli ne toisensa poissulkevilla attribuuteilla. Ja siinä mielessä voi tietysti ajatella, että jos me niin erotetaan mentaalinen ja fysikaalinen toisista ja sanotaan, että tietoisuus selitetään sen mentaalisen avulla, niin meille jää edelleen sit ratkaisematta se mentaalisen ja fysikaalisen suhde siinä. Ja siinä ehkä jonkinlainen kaksoisaspektiteoria sitten voisi toimia. Mutta anyway, tässä on hauska, että Van Kulik teki sitten tämmöisen menyyn tästä selittämisestä, jota mä oon vähän muokkaillut, pistänyt sinne vähän, en nyt omiani, mutta kuitenkin, että mitä on tullut lisää. Ja nyt, miten tätä luetaan, tätä taulukkoa? No tässä vasemmalla puolella on ne sellaisia asioita, mitä pitää selittää. Eli se on se, niin kuin se tavallaan, että mikä meidän selitystehtävä, että voidaan me selittää näitä asioita. Ja sitten, no siinä seuraavassa palkissa on niitä erilaisia viitekehyksiä. Eli tässä ykkönen ei liity välttämättä ykköseen millään lailla, vaan on vaan niin kuin eri. Sitten on niitä viitekehyksiä. Sitten siinä kolmannessa on se relaatio, eri relaatioita, mitkä voi vallita tuon A ja B välillä. Että tässä on esimerkkinä voisi olla A3, B1, C3 kysymys, että voidaanko me antaa tämmöinen intuitiivisesti tyydyttävä selitys sille, miten neuraaliset prosessit synnyttää kvalitatiivisen tietoisuuden. Eli tämä on nyt se hard problem, jos te huomaatte. Mutta sitten mä voisin sanoa, että mä voin valita minkä tahansa noista tuolta C:stä ja tulee niin kuin vähän eri kysymys sitten. Tai mä voin valita minkä tahansa. Ja tästähän tulee hirvittävä määrä kysymyksiä. Tämä on vähän tämmöinen, että hajoita ja hallitse tietoisuuden ongelma. Mutta ei tähän nyt sen kummemmin, vaan jonkunlainen yhteenveto tästä näin, että miten näitä voisi sitten niinku miettiä. Ja tietenkin, jos miettii erilaisia kiistoja, mikä tietoisuustutkimukseen liittyy, niin nekin aika usein osa porukasta ei edes hyväksy kaikkea tuolla A-taulukossa. Et kun nykyään on myöskin tämmöistä, on niin kuin jengiä, joka ajattelee, tämä menee vähän niin kuin Dennettiin, että ne on niin kuin ajatellut, että no okei, jos tämä tietoisuus on niin vaikea voida ymmärtää, niin voisiko se olla, että tietoisuus olisi tietyssä mielessä jonkunlainen illuusio kuitenkin. Ei sillä, että kiistetään kokonaan tietoisuuden olemassaoloa, mutta vaikka sanotaan, että tämmöisiä kvaaleja ehkä ei niitä ole olemassa. Et kun tiedetään, että on visuaalisia illuusioita kuitenkin ja näin poispäin. Mutta sitten aika suuri osa tutkijoita nyt kuitenkin hyväksyy tuon vasemmanpuolisemmaisen rimpsun ja sen, että ylipäätään tietoisuus on olemassa. Niin sitten seuraavaksi voidaan ruveta sitten kiistelemään, no milläs viitekehyksellä se pitäisi selittää. Ja siellä, että olen pistänyt B3 jopa justiin maininnut nämä kvantti, joka on sitten tämmöinen aika kontroversiaalinen. Ja sitä mä luulen, että ehkä valtavirta on kuitenkin näitä neuraalisia prosesseja. Sitten on omat nämä niin kuin tekoälytyypit, voi ajatella, että joku laskennallinen malli olisi hyvä tai viitekehys. Ja sitten sieltä löytyy jopa, olen pistänyt panpsykistisetkin skeemat sinne lisännyt. Mutta sitten se riittyy sitten, että no mitäs me siltä vaaditaan, mikä suhde näitä välillä pitäisi olla sitten. Ja toi looginen sufficient, se on aika vahva, koska sitten se tarkoittaa, että sä voisit loogisesti johtaa siitä viitekehyksestä sen, mitä sä yrität selittää. Silloin vaaditaan aika paljon.
nomic tarkoittaa lainomainen riittävyys, eli ajatellaan, että voisi olla joku sellainen psykofyysinen laki, eli sitten kun sä annat jonkun neuraalisen tilan, niin sitten se psykofyysinen laki ikään kuin antaa sulle sen vaikkapa kvaaliat sieltä. Mutta sitten tämä intuitive sufficiency se, että me halutaan sellainen selitys, että me ymmärretään tämä juttu. Me halutaan ymmärrettävä selitys. Että samalla tavalla kuin jollain fysiikalla, kemialla voidaan vaikka selittää veden jäätyminen tai sulaminen. Silloin me puhutaan molekyylien välisestä voimista ja sitten molekyylien liikkeestä, niiden tasapainosta. Sitten me saadaan semmoinen tyydyttävä selitys siinä kohtaa. Mutta sitten tietenkin, jos ei sitä ole näköpiirissä, niin voidaan ajatella, että meille riittää vaan tämmöinen, että me voidaan ennustaa, mitä tapahtuu, että jos me vaikka tehdään jotain aivoprosesseille, että mitä se vaikuttaa tietoisuuteen. Ja sitten tämmöinen, joka on niin kuin pragmaattisesti kätevä, vaikkapa sitten jossain psykiatrissa tai muussa erilaisissa tilanteissa. Tai meditaatio, jooga, whatever. Me tiedetään, miten me voidaan tietoisuutta säädellä niin kuin erilaisilla asioilla, ilman että me nyt sitten oletetaan, että me ollaan selitetty tai ymmärretty tai puhumattakaan mistään loogisesta deduktiosta. No okei. Tässä on, ollaan vielä, mennään vielä sitten eteenpäin. Tämä on nyt sitä vanhaa, mutta tämä on niin kuin vanhan kertausta vähän uudesta näkökulmasta. Nyt sitten hypätään sitten ihan tähän, tämä on 2022 julkaistu, eli tämä Anil Seth, oliko kuinka moni täältä kuuntelemassa Sethia? Kuitenkin joitakin oli, niin että hänhän on tämmöinen vähän, tässä tietoisuustutkimuksessa on omia tämmöisiä niin kuin superstars, niin Seth on yksi näistä, eli he niin kuin julkaisee kirjoja, populaarikirjoja ja esiintyy paljon erinäisissä sosiaalisessa mediassa ja näin poispäin. Mutta sitten tässä on Anil Seth ja sitten on Tim Bain, joka on filosofi, niin ne kirjoitti tämmöisen review-artikkelin tietoisuusteorioista. Ja kuinka ollakaan, heillä on siinä 22, ja he on valikoinen nimenomaan näitä neurobiologisia. Eli silloin, jos mietitään tätä selitysviitekehystä, niin se on tuo B1, josta on sitten saatu näin paljon näitä. Eikä tässä sen kummempaa, tässä on vaan se heidän artikkelin toi abstrakti, eikä mene siihen detaljeihin tässä tarvitse mennä, mutta he vähän niin kuin kertoo siinä, että he valitsee sitten joitakin siitä näistä 4 ja sitten pohtii vähän niin kuin, että miten niitä voitaisiin testata ja verrata keskenään. Tässä on vain, kun näyttää teille, tässä on ne 22, eli tässä on ensimmäinen osa, ei ehditä käydä kaikkia läpi, mutta tietyllä tavalla vaan näyttää tässä, että kuinka paljon näitä, pelkästään neurobiologisissa teorioissa millainen litania sieltä löytyy ja vähän niin kuin minkä tyyppisiä termejä siinä on. En lähde oikeastaan näitä sen kummemmin tässä, mä kohta avaan joitakin näistä. Sitten tässä on vielä kakkosena näitä. Tuolla hänen huippuna on sitten tämä orkestroitu objektiivinen reduktio, eli tämä on tämä Hammer-Penrosein, että tietoisuus olisi riippuvainen kvanttilaskennasta neuronin sisällä olevista mikrotubuleista. Mä saatan pikkasen sanoa ihan lopuksi siitä, mutta mennään ehkä enemmän tässä siihen. Valitaan tästä litaniasta, että he ryhmittelevät nämä kuitenkin 4 luokkaan, nämä teoriat, eli puhutaan, on niin sanotut high order theories tai korkeamman asteen teoriat, sitten on global workspace, ehkä globaali työtila, ja sitten on tämmöinen re-entry and predictive, mä oon niin kuin re-entry, ehkä joku tämmöinen takaisin tuleva tai sitten ennakoiva prosessointi, ja lopulta on sitten tämä integroitu informaatio. Tässä näin. Ja sitten näistä saadaan vähän käsitystä, eli tämä high order theories, no tämä on niin kuin vähän semmoinen, jossa niin kuin ajatellaan, että tämä liittyy siihen, jos muistatte, että tietoisuutta selitettäisiin sillä tavalla, että meillä olisi niin kuin mentaaliset tilat, ei mentaaliset tilat, koska tässä nämä 2. Puhutaan representaatioista, eli näistä representaatioista voi ajatella, että vaikka ne on siellä aivoissa, niin on jossain mielessä niin kuin ikään kuin mentaalisia tiloja.
Ja siitä tulee, jostain tietystä mentaalisesta tilasta tulee tietoinen, jos on tietynlaisen niin sanotun meta-representaatiotilan kohde. Eli tässä nähdään se high order, eli että se mikä tekee tästä lower orderista tietoisen on se, että on olemassa sellainen metatason representaatio, joka suuntautuu siihen. Tämä on vähän sama, jos muistat, me puhuttiin, että jos mun ajatus voi koskea Pariisia, jolloin se suuntautuu Pariisiin, mutta mun ajatus voi koskea myös jotain mun toista ajatusta. Ja tässä se idea on, että jos näin tapahtuu, niin silloin tosta tulee tietoinen. Mutta sitten taas tuolla sen metarepresentaation ei tarvitse olla tietoinen, muuten meillä on ääretön regressio. Eli tämä on vähän tämmöinen kani hatusta niin kuin siinä mielessä, että mä voisin ajatella, että mulla on 2 ei-tietoista tilaa, mutta mä teen tiettyyn relaation. Eli siihen, että toinen on ikään kuin meta. Niin silloin se bingo, tosta tulee tietoinen. Tämä on semmoinen, voi kuulostaa taikuritempulta, mutta näin se menee tässä teoriassa. Mutta sitten he on niin ajatellut, he on lähtenyt etsimään niin neuraalisesti. Sitten tämä on niin ehkä alun perin saattanut olla vähän filosofinenkin. Voi olla, että jo John Lockella oli tämmöinen high order idea, että olikohan hänellä semmoista, että tietoisuus is perception was passes through a man's mind, joku tämmöinen lause. Eli ajatus, että tietoisuus on sitä, kun ihminen havaitsee, mitä hänen mielessä tapahtuu. Niin silloin se on niin kuin, mitä tietoisuus on. Ja tästä on sitten monet filosofit, niin kuin David Rosenthal on niin kuin, tästä on niin kuin hienosti filosofit tehnyt filosofista työtä. Ja sitten ikään kuin aivotutkijat on miettiä, no löytyisikö aivoista jotain niin tukea tälle ajatukselle. Tässä nyt sitten ajatus on, jos haluaa Seth ja Bain mainita, että minkä tyyppiset koetulokset voisi kyseenalaistaa, falsifioida jopa tämmöisen teorian. Ja nyt sitten ideassa on se, että jos me tutkitaan erilaisia asetelmia, missä on tietoisia tiloja, ja huomataan, että nämä aivojen etuosa ei kuitenkaan vaadita, niiden aktiivisuutta ei vaadita siinä silloin, kun ihminen on tietoinen. Se voisi kyseenalaistaa, ja sitten siinä voi tulla semmoinen, että niitä ehkä tarvitaan vaan tähän, kun henkilö kertoo, mitä he kokee. Tai sitten, jos halutaan toimia jollain tavalla, painaa nappulaa. Tämä on aika jännä näissä, kun tutkitaan tietoisuutta, niin se on aika vaikea, että miten me päästään käsiksi siihen puhtaaseen tietoisuuteen, koska sitten jos sanotaan sille koehenkilölle, että tee sitä, tee tätä, niin sitten jos mitä tahansa se tekee, niin sekin luultavasti aktivoi aivoja. Ja sillä aktiviteetillä ei välttämättä ole sen tietoisuuden kanssa mitään tekemistä. Eli tämä on vähän niin kuin simppelisti havainnollistetaan, kuinka vaikeata myöskin on sen tietoisuuden tutkiminen on. Ja sitten on myöskin aika tunnettuja nämä niin sanotut global workspace theory, siis, eli tämä globaalinen työtila. Ja tässä käytetään tämmöistä metaforaa, että tämä on vähän niin kuin tämmöinen TV-lähetys tai radiosignalilähetys, eli idea on se, että mentaalinen tila on tietoinen silloin, kun se ikään kuin lähetetään tämmöisessä globaalissa työtilassa, tämmöinen broadcasting-ajatus. Ja silloin, niin kun, pystytään vaikuttamaan myöskin eri paikkoihin aivoissa. Eli ehkä se idea siinä on, että niin lähtökohtaisesti aivoilla voi olla semmoinen modulaarinen rakenne, että siellä on eri osat aivoista tekee omia juttujansa, eikä niin ilman, että olisi mitään tällaista vahvoja kytköksiä, mutta sitten tietoisuus on nimenomaan sellainen, että sitten se niin kuin tarkoittaa sitä, että siellä on tämmöinen global workspace, joka vaikuttaa kaikkiin moduleihin. Eli että semmoinen siinä mielessä keskus tällainen järjestö. Ja silloin voisi intuitiivisesti ajatella, että no ehkä just vaikka jossain vaaratilanteessa tietoisuutta tarvittaisiin, koska silloin kun on vaaratilanne, niin ehkä siinä tarvitaan kaikkien aivojen osien osallistumista, että selvitään tästä näin, että nyt ei voi niin kuin vaan tehdä omia juttuja, vaan nyt täytyy kuunnella, että mitä siellä global workspaceissa tapahtuu. Eli siinä on tämän tyyppinen intuitio taustalla. Mutta tässäkin on sitten mainittu juuri että miten tätä voidaan sitten kyseenalaistaa. Ja näitä on viime aikoina aika sitten yritetty intensiivisesti tutkiakin näitä eri teorioita, vertailla keskenään, ja niissä sitten huomataan kumminkin erinäisiä. Että siellä voi tulla erinäisiä
ongelmia kuitenkin aina, että miten niitä koetuloksia sitten voitaisiin tulkita. No sitten on tämmöinen hyvin, mä en ole tätä re-entryä nyt oikein, mulla nyt oli joku ehdotus, miten se kannattaa sitten suomentaa, mutta siinä niin kuin tavallaan ajatellaan, että tässä ajatellaan, ja sitten on tämä predictive processing, ennustava prosessointi, eli siinä ajatellaan, että tietoiset mielentilat liittyy ylhäältä alaspäin suuntautuvan signalointiin, joka välittää ennusteita aistisignaalien syistä. Eli tämä on nyt se, mistä NLZ itse puhuu varmaan täällä Helsingistä. Eli ylhäältä alaspäin, eli tämmöinen niin sanottu top-down signalointi. Ja tässä on niin kuin idea se, että jos mä ajatellaan perinteisesti havainnoissa on ajateltu, että havainto on tämmöinen bottom-up, eli maailmassa tapahtuu jotain ja valo kantaa sen ja sitten se tulee tänne ja sitten me nähdään se. Niin tässä ajatellaan, että tässä meidän havaitsemisessa on paljon kyse siitä, että aivot konstruoi tietyn mallin ja ne pyrkii ennustamaan sitten ikään kuin nykyhetkeä, juuri seuraavaa hetkeä ja että mikä aiheuttaa niitä aistisignaaleja, mitä meillä on. Ja sitten jos siellä ennustus ei sitä mallia, mikä me aivot konstruoidaan, verrataan siihen sisään tulevaan, ja sitten jos siellä on jos ei ne matchaa, niin se virhesignaali lähtee takaisin sinne feedbackina ja parannellaan sitä mallia. Ja tässähän helposti äkkiseltähän tähän tuntuu, että apua, eihän me nähdäkään ulkomaailmaa, vaan me vaan niin kuin nähdään se meidän oma malli ja tämmöinen hallusinaatio, joka tuntuu intuitiivisesti epätyydyttävältä. Sitten filosofiassa meillä on edelleen ihmiset, jotka yrittää puolustaa niin sanottua suoraa havaintoa, direct perception. Ja mä itsekin olen kallellaan siihen suuntaan, mutta ehkä tämmöisissä salaisissa haaveissa on se, että siihen ehkä tarvitaan sitten jotain kvanttimekaniikkaa tai ei-lokaalisuutta, jos me halutaan päästä niin. Ja se työ ei ole vielä ihan valmis, mutta on jo ajatellut joskus yrittää kirjoittaa jotain siitä että siinä ehkä voi ajatella jopa näinkin rajuja asioita, että kun tähän kvanttimekaniikkaan liittyy tämmöinen tietynlainen entanglement-tyyppisiä ei-lokaalisuutta, niin voisiko sitten se tietyllä tavalla olla myöskin havaintoprosessissa mukana ja osittain selittää, miksi meistä tuntuu havainto niin välittömältä myöskin ulkomailla. Mutta se ei ole mitenkään ongelmatonta, mä tiedän, että se. Mutta täytyy sanoa sen verran, että kun vuosi sitten se piti esitelmän tuolla Taorminassa, niin siinä hän kertoi, että hänellä oli joku postdoc, joka tutkii myöskin, että se ei ole pelkästään tämä ikään kuin top-down juttu, vaan että myöskin heitä kiinnostaa se, kuinka vahva rooli sillä ikään kuin sisään tulevalla informaatiolla on kuitenkin tietoisuudessa, joka pikkasen kyllä vesittää sitä heidän niin kuin saarnaansa. Mutta eipä siinä mitään, että se semmoinen, tässä niin kuin nähdään näitä. No sitten viimeisenä on näistä on tämä Integrated Information Theory, josta mä ajattelin, voisin sanoa pikkasen vielä enemmän, täytyy katon kelloa tuossa samalla. Ja tämä on siis semmoinen, mun mielestä tämä on niin erilainen näistä teorioista. Tämä on tietyllä tavalla vähän niin kuin filosofisempi, vähän abstraktimpi, mutta todetaan nyt ensin tämä kuvaus, eli tässä sanotaan, että tietoisuus on identtinen sellaisen fysikaalisen järjestelmän syy-seurausrakenteen kanssa, joka määrittää maksimaalisen määrän redusoimatonta integroitua informaatiota. Sitten se, mitä me koetaan, eli tietoisuuden sisältö, liittyy sitten taas tämän syy-seurausrakenteen muotoon, ja sitten taas se tietoisuuden taso sen redusoimattomuuteen, jota mitataan suurella phi. Redusoimattomuus tarkoittaa semmoista niin kuin integraatiota, eli se tarkoittaa, että jos sä niin kuin yrität pilkkoa sen systeemin vaikkapa kahtiin, niin sitten sä menetät paljon. Eli idea on siinä, että siinä, niin kuin, siinä systeemissä vallitsee semmoinen tietty kokonaisvaltaisuus. Ja no tässäkin heillä on tiettyjä väitteitä siitä, että tuolla olisi tämmöinen niin sanottu hot zone täällä aivan takaosassa, joka olisi sitten tärkeä. Ja yksi, mikä siihen liittyvä kontroversio on, että esimerkiksi
Global Workspace myöntää, että aina kun mä havaitsen jotain, niin aivojen takaosassa aktivoituu, mutta se on heidän teoriansa mukaan ei-tietoista. Eli tämähän on aika tavallista. Ilmeisesti se vähän, mitä mä tiedän neurotieteestä, niin silloin näköaivokuori aktivoituu sitten, kun katsotaan. Mutta se, että missä se tietoinen kokemus ikään kuin korreloi, niin siitä on erimielisyyttä. Mutta mä ajattelin, että tämä on sen verran kuitenkin kiinnostava tämä, mä en tiedä näkyykö noista mitään, toivottavasti jotain, tämä Integrated Information Theory, että mä ajattelin, että siitä voisi sanoa pari sanaa. Eli heidän strategia on se, että heillä on, heillä on 5 aksioomaa täällä vasemmalla puolella, ja sitten niihin liittyviä postulaatteja. Ja siinä mielessä tämä niin teorianakin, niin tämä yritetään rakentaa sillä lailla hyvin, kyllä hienosti. Sanotaanko, että ainakin filosofille tätä on kivampi pohtia ehkä kuin näitä muita. Koska nämä muut on tietyllä tavalla aika simppeleitä. No okei, niissä on joku idea siitä, että mikä se tietoisuus on, mutta loput on ehkä semmoista niin kuin empiiristä neurotiedet sitten. Kun taas tässä kiinnitetään valtavasti huomioon, näiden aksioomin tarkoituksena on kuvata olennaisia ominaisuuksia, joita jokaiseen kokemukseen liittyy. Sen takia se, että saa statuksen, että se on aksiooma, niin siltä vaaditaan tämä, että jokaisessa, tämä pitää päteä jokaisen tietoisen kokemukseen. Ja sitten tämä lähtee liikkeelle hausta, että puhutaan intrinsic existence, joka on tämä niin kuin ekanista. Ja tässä hän sanoo, että tietoisuus on olemassa intrinsisesti, jokainen kokemus on todellinen, ja se on olemassa sen omasta intrinsistä perspektiivistä, riippumatta ulkoisista havaitsioista. Eli se on intrinsisesti todellinen. Ja tämähän, tietysti jos miettii filosofian historiassa, niin tämähän on hyvin tämmöinen karteesinen. Descartesin asti mennään. Koska Descarteshan sanoi, että ainoa asia, mistä me voidaan olla varmoja, on se, että esimerkiksi se, että lause minä ajattelen, minä olen, on totta, ainakin silloin, kun mä ajattelen sitä. Eli tässä on pitkä traditio tähän, joka sitten kytketään tähän tietoisuuden ikään kuin olemassaoloon. Ja sitten tässä on myöskin se intrinsisyys, joka tarkoittaa sitä, että se ei voi olla riippuvainen jostain ulkoisista tekijöistä. Ja sitten kun he siirtyy, sitten kun katsotaan, se nuoli menee sinne oikealle, ja sitten heitä kiinnostaa sitten, että okei, oletetaan, että meitä kiinnostaa kysymys, että millaiset fysikaaliset systeemit on tietoisia. Niin silloin se kysymys tässä, mitä tulee tähän ykkösaksiomaan, että meidän pitää se olemassaolo jotenkin pystyä fyysisesti määrittelemään. Ja se, mitä he tekee, on se, että jos me puhutaan fysiikan tasolla siitä, että miten joku on olemassa, niin se edellyttää, että sillä täytyy olla tämmöistä syy-seurausvoimaa, cause-effect power. Ja vieläkin silläkin tavalla, että se ei saa se syy-seuraussuhde, ei voi olla riippuvainen niistä ulkoisista, vaan sen täytyy jotenkin olla sitten takaisin kytkettyvä. Eli tuossa se nähdään nyt sitten tuossa kuvassa, hyvin simppeli kuva kertoo, että siinä on just nämä niin tässä systeemissä se, mikä on tässä niin kuin olemassa, on toi AB, onko se sitten se AB-apua, mikä toi tyhjäkin pallukka siellä sitten on. Mutta se, että ne on piirtänyt sen katkoviivan, niin sillä halutaan korostaa juuri sitä, että nämä A ja B ja sitten onkohan toi nyt C, mikä siinä pallossa pitäisi olla. Että ne muodostaa tavallaan sen olemassaolon ja sikäli kun ne ei ole riippuvaisia näistä muista. Ja siinä mielessä tässä niin kuin päädytään tällaiseen. Et toisaalta me puhutaan tietoisesta kokemuksesta ihan niin kuin meidän kokemuksen perspektiivistä. Ja sitten se olemassaolo pyritään selittämään sitten näillä syy-seuraussuhteilla, jotka vallitsee elementtien välillä. Et nämä voisivat esimerkiksi olla hermosoluja, nämä A ja B, mutta ne voisivat olla mahdollisesti myös mitä muita fysikaalisia prosesseja, jotka on tietyllä tavalla
tavalla sitten riippuvaisia. Eli siinä tullaan aika radikaaliin, että jopa jos kasvista löydettäisiin sopiva tämmöinen rakenne, jossa löytyy tämä niin kuin, sopiva syy-seurausrakenne, niin silloin silläkin olisi vähän tietoisuutta ja niin poispäin. Ja nämä tietysti herättänyt sit muissa tutkijoissa vähän niin kuin harmaita hiuksia, tai miten se voidaan sanoa. No ihan näihin kaikkiin tässä en sitten mene, mutta antaa ehkä vähän tästä pientä esimerkkiä näistä. Tämän teorian rakenne on juuri se, että siellä on toisaalta nämä aksioomat ja sitten niiden postulaatit ja tästä saadaan sitten aika tämmöinen niin kuin, aika tommoinen monimutkainenkin teoria, että se informaatio tulee siihen myöskin sitten tällaisena tietynlaisena spesifisyytenä. Se ei ole samaa informaatiota kuin Shannon informaatioteoriassa, vaan siinä on enemmän ajatus semmoista, että informaatio on tämmöinen ero, jolla on väliä, difference that makes a difference. Sitten, mutta ehkä mun oma niin kuin, mä olen toisaalta kiinnostunut tästä teoriasta, ehkä meidän kirjoittaja on aika paljon sitten on pystynyt myöskin vuorovaikuttamaan, keskustelemaan muun muassa tämän John Ownin kanssa, että hän oli meille Suomessa vieraana 2021 ja just nyt oli tilaisuus keskustella hänen kanssa aika pitkään. Hän on hyvin syvällinen, kiinnostava ajattelija, mutta sitten taas toiselta puolen, niin mun mielestä tämä siirtymä tästä aksiomista postulaatteihin ja tähän syy-seurausjärjestelmään on mun makuun hiukan liian mekanistinen, ja musta tuntuu, että siinä kohdassa sitä voidaan sitten kritisoida, että olemassaololla voi olla niin kuin muitakin kriteereitä kuin tämä, mutta ei se myöskään voi täysin sivuuttaa. No ehkä sitten loppu joko kevennyksenä tai mikä on kevennyksen vastakohta, onko suomen kielessä, mikä? Syvennys. Loppusyvennys, niin no se voi olla syvennys ja kevennys, hyvä. Niin voisi vielä sitten mainita tässä esimerkki tällaisesta teoriasta, jossa sitten se viitekehys on enemmän fysikaalinen, ja nimenomaan, jossa vedotaan jopa kvanttifysiikkaan, joka on tietysti luonnonfilosofian seuran kannalta pitkä traditio, että ollaan pohdittu myös. Jopa Laurikaisen aikaan pohdittiin näitä kysymyksiä, silloin ei ollut niin paljon tätä puolta, mutta ehkä tämän suuntaista löytyy jopa täältä Wolfgang Paulilta ja näiltä. Ja sikäli, no sitten mä tässä joskus aikanaan itse asiassa kysyin ChatGPT-3 tästä, että no mikäs tämä nyt on tämä Penrose-Hameroff-teoria. Ja tässä todetaan, että se on kontroversiaalinen hypoteesi, joka ehdottaa, että tietoisuudella olisi kvanttimekaaninen perusta. Ja se väittää, että näissä hermosolujen mikrotubuleissa tapahtuvat kvanttiprosessit, niillä olisi sellainen perustavanlaatuinen rooli tietoisuuden synnyssä. Ja tämähän todella esitettiin 90-luvulla, ja siitä on paljon keskusteltu. Eli varmaan itse kerran kuuli just silloin 94 siellä Tucsonissa, että kun Hameroff pisti näitä mikrotubulifilkkoja, ja Penrose oli muistaakseni silloin jo siellä paikalla. Ja tässä tämä on vain skemaattinen kuva, eli toi on niin ensinnäkin hermosolu skemaattisesti esitettynä siinä ja sitten sieltä on otettu pieni suurennus. Ylemmässä kuvassa vaan näkyy niitä, siellä on mikrotubulien verkosto, ja siinä alemmassa kuvassa näkyy sitten, että hermosolujen välillä on tämmöisiä niin sanottuja gap junction, ja tässä on se idea, että sitten että nämä mikrotubulit voisivat olla sellainen rakenne, jossa nämä kvanttimekaaniset tilat, puhutaan ehkä koherenteista, quantum coherence, säilyisi ikään hengissä, ja sitten se voisi jopa laajentua suhteellisen isoksi tilaksi, muun muassa näiden gap junctioneiden kautta siellä, koska sitten se Penrosen idea on se, että kun hän puhuu siitä altafunktion kollapsista, että siinä täytyy olla niin kuin riittävän suuri massa sillä systeemillä, jolloin se niin kuin romahtaa. Eli esimerkiksi näin isolla objektilla se on romahtanut, eli me nähdään vain objekti klassisen fysiikan mukaan, eikä minkäänlaisessa superpositiossa, minkä kvanttimekaniikka sallii. Ja vastaavasti sitten ajatellaan, että täällä hermostossa.
Ja Penroselle tämä on tärkeä sen takia, että se altafunktien romahdus olisi tämmöinen ei-laskettava. Eli tässä nähdään vähän näitä mikä se teorian on. Ei mennä tässä mitenkään yksityiskohtiin, mutta ensinnäkin ajatellaan, että näissä mikrotubuleissa tapahtuisi tällaisia, että siellä olisi näitä kvanttitiloja, ja siellä voisi tapahtua tämmöinen romahdus, joka sitten voisi kytkeytyä ja jopa tuottaa sitä tietoisuutta. Ja siinä nimenomaan se, miten tätä empiirisesti tutkitaan, on anestesiassa, eli Hameroff on nukutuslääkäri, eli häntä niin kuin kiinnostaa, että sitten että kun erilaisilla anestesialla, niin että voisiko se vaikuttaa sitten jotenkin näiden kvanttimekanismien tasolla, tai vähintäänkin siellä mikrotubulitasolla. No sitten tässä on myöskin näitä kritiikkiä on se, että ajatellaan, että aivot on kuitenkin lämmin, kostea ja meluisa, eli noisi ympäristö, jolloin yleensä ajatellaan, että tämmöinen kvanttikoherenssi ei pysty säilymään hengissä. Ja myöskin tämä Penrosen idea tästä kvanttikollapsista niin on hänen oma, joka ei ole vielä niin kuin mitenkään valtavirtaa. Ja tätä näitä, eli meillä ei vielä ole kokeellista evidenssiä, niitä on kyllä testattu jonkun verran. Ja sitten siinä on vielä myöskin se haaste, että no okei, vaikka meillä olisi näitä kvanttiprosesseja siellä mikrotubulitasolla, niin ei ole ihan selvää, miksi se sit nimenomaan tietoiseen kokemukseen sitten liittyisi tai tuottaisi sitä. Eli nämä on ihan valideja nämä kritiikit, mutta sitten tässä ihan nyt, olikohan niin kuin eilen, niin tuli taas tämmöinen, tätä ei pidä ehkä ottaa liian vakavasti, mutta tämä on tuon Sabine Hossenfelderin YouTube-kanava. Hossenfelderin piti itse asiassa olla tulos meille myös kesäkuussa, mutta hän valitettavasti joutui perumaan, mutta mä tämän katsoin tänään ja siinä ihan hauskasti kuvataan tätä. Ja se idea on sitä, että nyt on julkaistu hiljattain tämmöinen artikkeli ihan varmasti tällä viikolla, jossa sitten väitetään, että on saatu tämmöinen niin sanottu superradiance-ilmiö nimenomaan näissä mikrotubuleissa. Ja niin kuin nopean tulkinnan mukaan tämä nyt sitten tukisi ainakin sitä ideaa, että nämä tietynlaiset kvanttiprosessit voisi säilyä. Mutta en ota siihen sen kummemmin kantaa. Vähän vilkasin tätä, mutta jostain syystä tämä Sabine oli sitä mieltä, että hän kai päättää sen YouTube-videonsa sanomalla, että hänkin sanoi, että ei hän ymmärrä vielä, että onko täällä mitään tekemistä tietoisuuden kanssa, mutta että ehkä tämä quantum consciousness theory ansaitsee kuitenkin ikään kuin uuden startin, koska monet on pitänyt sitä täysin epäuskottavana. Ja jos me sitten ruvetaan siis se ajatus niin kuin Hameroffilla on, että ja sikäli kun näissä mikrotubuleissa olisi näitä kvanttiprosessointia, niin ne voi sitten amplifikaation kautta vaikuttaa myöskin näihin niin kuin, ikään kuin makrotason neuraalisiin prosesseihin ja näihin hermoiluppiseen tasoon. Ja siinä mielessä niillä voisi olla joku rooli myöskin sitten, kun me näitä tietoisuuden neuraalikorrelaatteja etsitään. Mutta tämä on tietysti semmoinen niin kuin, hyvin vaikea. Mä itse näen ehkä enemmän, että se kvanttimekaniikka on kiinnostava tässä, koska se voi edellyttää ihan tämmöistä ikään kuin maailmankuvan muutosta. Eli esimerkiksi täällä fyysikko David Bohmilla oli ajatus tällaisesta erottelusta implicate order, explicate order, jolloin explicate order on tuttu ja turvallinen materia kolmiulotteisessa maailmassa, missä tietysti aivot asuu siellä, kaikki nämä prosessit. Mutta sen lisäksi on vielä tämä implicate order, jossa muun muassa, jonka kautta ymmärretään esimerkiksi kvanttimekaniikan ei-lokaalisuus ja tämän tyyppiset ideat. Ja tässä Bohmin ajatuksen mukaan niin idea on, että mentaaliset tilat, tietoisuus, ehkä kieli jossain mielessä, että niissä vallitsee enemmän tämä implicate order, ja sitä kautta tietenkin myöskin sitten, sikäli kun aivoissa me löydettäisiin näitä kvantti-ilmiöitä ja ne olisi vaikuttavia, niin ne vois ehkä välittää sitten implicate orderin ja explicate orderin välillä, ja ehkä se tietyllä tavalla muistuttaa jopa tätä Descartesin res cogitans tietoisuus, joka Descartesin mukaan ei asu tässä avaruudessa, kun taas sitten aivot on res extensa, joka asuu avaruudessa.
Ja ehkä ihan viimeisenä voi sanoa, että nyt on esimerkiksi fysiikan puolella on juuri tullut tämmöinen todella iso ERC Synergy Grant nimeltä Universe Plus. Eli nämä on 10 miljoonan euron projekti ja 4 yliopistoa. Siinä on Princetonissa Advanced Study ja 3 eurooppalaista yliopistoa, joissa tutkitaan nimenomaan sitä, mitä Bohm kutsuisi täksi implicate order. Eli tutkitaan sellaisia fysiikassa tavallaan sellaista tasoa, josta sekä aikavaruus että kvanttimekaniikka saadaan tällaisena johdettua. Eli siinä mielessä ne ei olisi niin fundamentaalisia. Ja sekin on tietenkin tämmöinen perustavanlaatuinen todellisuuskäsityksen muutos. Ja ehkä itsellä se pitkällinen intuitio on ollut myöskin, että mentaaliset tilat ja tietoinen kokemus, niin voisi ehkä, niiden selittäminen voisi hyötyä myöskin näistä uusista, hyvin yleisistä tasoista, että mitä nykyfysiikka avaa. Mutta totta kai sitten on kiinnostavaa nähdä, että mitä sitten tapahtuu, jos me yritetään tutkia niitä vaikkapa biologiassa. Ja että löytyykö se sieltä se wormhole tämän implicate ja explicatein välillä. Mutta ehkä tässä tuli nyt riittävästi jo tavaraa, niin voin lopettaa tähän. Kiitoksia. No niin, kertaan tuli spontaani sopivasti. Joo, kiitos paljon tästä erinomaisesta esitelmästä. Tässä nyt aivan viime aikoinakin sitten suurin työ kootaan näitä jossain näin tunnettuja viimeaikaisia synteesejä, niin kuin Dennettiä ja Seurkea ja Penrosea ja näitä, mitä nyt on kirjoja saatavilla, aika moni on niitä lähdekirjoja maininnutkin. Ja sitten samalla on sitten liittynyt tässä näihin klassisiin näkökohtiin juuri sopivasti ja sitten pidit vielä yllä tätä suhdetta luonnontieteeseen niin kuin omana asianaan sopii tänne luonnonfilosofian seuraamaan kaikki filosofian tänne tästä ja muuten. Siinä mielessä kiitos. Ja onko nyt sitten eläimet? Jaha. Joo, sanotaan nimi ja... Joo. Nimi ja kysymys sitten, joo. Joo. No niin, Kuplan Sirkka Seinäjoelta on, ja tässä on myös sama asia miettinyt, mutta en alkukaan tähän suuntaan, vaan mietitty sitä, että mitä se tarkoittaa se tietoisuus näin niin kuin kouluarjessa, kun siellä nyt kysyt paljon sitä, että se ei oikein se aina heijastuu pois ja meissä pohjalaisissa voi olla myös semmoista taipumusta, että se ei kaikki mene läpi, kun ei ota vastaan, kun tämä ei soisi kontekstiin, missä minä sitä käytän. Niin tässä nyt mennään tänne aika paljon tieteen niin tänne fysiikan puolelle, joka tietysti on mielenkiintoinen, mutta se, mikä mua askarruttaa tässä tietoisuuskysymyksessä, on se, että kun se on mennyt tämmöiseksi vallankäytön välineeksi, että me ikään kuin ulkopuolelta arvioidaan se tietoisuus, että onko se tietoinen vai et ja mitä sä tiedät, niin tehdään kysymyslomakkeita ynnä muuta ja yritetään saada selville, että onko se nyt ymmärtänyt jonkun asian, mutta kun ei koskaan toinen voi kysyä niin, että se pääsisi sisälle sinne, kun sen pitäisi itse saada se kertoa. Niin se, että jos nyt ajatellaan sitä, että mihinkä suuntaan tämä maailma nyt muuttuisi, niin mun näkökulmassa se nyt tarkoittaa sitä, että nyt meidän pitäisi vihdoinkin kuunnella sitä ihmistäkin. Että kun nyt siitä on katseltu vaan ulkopuolelta, mutta tarkoittaako se muutos nyt tätä vai onko mä ihan vieressä? Joo, se on jännä. Ehkä tuohon kysymykseen liittyy semmoinen, mä muistan, tämä oli silloin 2001, kun meillä oli tuolla Ruotsissa Skövdessä tämä tietoisuuskonferenssi, niin siellä olikohan siellä tämmöiset pari kuin Anthony Jack ja Andreas Roepstorff, eli toinen on ollut Englannista, toinen on Århusista, kun tässä tutkimuksessa on perinteisesti puhuttu, että meillä on 2 perspektiiviä. Meillä on ensimmäisen persoonan perspektiivi, eli se, että miten minä koen asiat, tietoisuuden. Ja sitten meillä on kolmannen
persoonan perspektiivi, eli miten hän tai kuka tahansa, eli laboratoriossa, sit kun me tutkitaan ihmistä siellä kolmannen persoonan erilaisilla mittalaitteilla. Mutta se, mitä he halusivat lanseerata, oli tämä toisen persoonan, second person perspective, joka ehkä liittyy tähän sun kysymykseen, koska siinä oli esimerkiksi tämmöinen ajatus, että he sanoivat, että yleensä kun tehtiin psykologisia kokeita, niin sitten pyritään semmoiseen todella suureen objektiivisuuteen, eli ei puhuta niiden koehenkilöiden kanssa niin kuin mitään. Että tehdään se koe, ja sitten ne lähetetään vaan sen jälkeen kotiin kiltisti. Ja sitten katsotaan, että mitä me nyt saatiin mitattua siellä, ja sitten julkaistaan paperia ja toivotaan, että saadaan seuraava apuraha sitten. Mutta se, mitä nämä rupesivat tekemään, nämä Tony, Jack ja Rockstorff, että sitten kun oli tehnyt sen kokeen, ne haastatteli nämä koehenkilöt. Ne otti tämän second person, eli minä ja sinä. Eli ne halusivat niinku puhua sitten tästä, että ehkä kysellä, että mitä te koitte sen aikana. Ja ne sai aika kiinnostavia tuloksia, koska silloin muutenhan mennään vaan, että se kokeen tekijä vaan olettaa, että ne ihmiset niinku seuraa niitä ohjeita, mitä ne on annettu ja näin poispäin. Et siitäkin varmaan paljon. Mä en tiedä, mihin se niin kuin on johtanut tämä second person, toisen persoonan perspektiivi siinä. Mutta se tuntui hyvin järkeenkäyvältä ainakin silloin, kun he siitä puhuivat. Sitten mä en tiedä noin muuten, mä tiedän sen, että mullakin, muistan kun tytär oli koulussa, niin jossain vaiheessa niillä tuli ehkä jo vähän näitä tietoisuustaitoja. Ne saada jotain kortteja ja kaikkia tällaisia näin, että niitä niin kuin innostettiin ehkä niiden avulla ehkä tunnistamaan tunteita tai jotain tämän tyyppisiä asioita. Et mä en tiedä, onko näistä yksittäisiä kokeiluita, joita tehdään yksittäisissä koulussa, vai onko näistä mitään tämmöistä laajempaa. Mutta kyllähän tähän niin tietyllä tavalla mun mielestä toi sun kysymys vie myöskin, että minkälaisia sovelluksia tällä tietoisuustutkimuksella sit voisi olla. Et siihen liittyy se pitkällinen taustahistoria liittyy myös siihen, että sit kun ainakin nyt jonkunlaisessa karikatyyrissä ajatellaan, että kun meillä oli behaviorismi psykologiassa, niin silloin ei edes saanut tätä T-sanaa tai C-word. Että sitä ei niin kuin sanoisi sanoa ääneen, jos haluaisi tutkijan uran tai niin kuin akateemisen uran. Eli sikäli sitä pidetään absurdia. Mä muistan, kun John Searle oli puhumassa siitä toisessa tietoisuuskonferenssissa 96 tässä TSS, niin sehän julisti sieltä katerilta, että te ette vaan tajua, että olette niin nuori, te ette ymmärrä, että tämmöinen konferenssi olisi ollut täysin mahdoton vielä 20 vuotta sitten Jenkeissä tai 60-luvulla. Just forget it. Sikäli, ja tästä voidaan sitten kysyä, no tietysti tämän voi nyt esittää ikään kuin puolueellisesti behaviorismin kritiikkinä, mutta siis voidaan kysyä sitten, että mikä vaikutus sillä on laajemmin ollut, että tämmöinen ikään kuin tietoisesta kokemuksesta, sisäisestä kokemuksesta, että se on niin kuin suljettu, missä määrin se on suljettu tieteen ulkopuolelle. Ja miten se on mahdollisesti vaikuttanut kaikkeen muuhun sit koulutukseen, koulumaailmaan, kaikkeen tällaiseen, että niin monenhan sen, että ei niin kuin puhuta näistä asioista tai tällä tavalla näin. Nämä on tietysti ajatella, että terveellä maajalaisjärjellä on pystytty puhumaan niin kuin asioista ja tunteista, ja että se voi olla vähän kulttuurisidonnainenkin asia, mutta mutta toi on hyvä kysymys ja varmastikin näille tietoisuustutkimukselle tärkeä myöskin sit pohtia. Tässä mä nyt pistin vähän näitä litanioita tonne, jos mietit vaikka, että yksi tärkeä, mikä liittyy vähän tuohon, mitä sä puhuit, oli tarkkaavaisuus. Yksi tämmöinen teoria tietoisuudesta on se, että tietoisuudessa on kysymys tällaisesta mallista, joka koskee tätä tarkkaavaisuuden kontrollia. Ja tietysti erilaiset tarkkaavaisuuden häiriöt ja muut on sitten semmoisia, mihin nyt sitten ehkä tänään kiinnitetään huomiota. Ehkä vähän liiankin medikaalisesti, sitäkin on sitten vähän kritisoitu, että valtava määrä näitä niin kuin erilaisia lääkityksiä sitten, kun ehkä näihin voisi suhtautua muullakin tavalla. Mutta tässä olisi niin kuin paljonkin, mihinkä tämä voisi niin kuin laajentua, mutta ilman muuta toi on tärkeää, että meillä olisi, että pohditaan myöskin vähän sitten näitä, minkälaisia käytännön sovelluksia tällä tutkimuksella voisi olla. Nyt kun siitä tietoisuudesta saa puhua. Ja hyvä aloituskeskustelu. Siellä nyt välillä joku Niitlas Tukasa, onko sun nimesi? Ainumissi. Kiitos Paavo hienosta esityksestä, joka nimenomaan esitti niitä näkymiä siellä tieteen eturintalla. Jos tässä rupeaa etsimään sitten, kun tuo tietoisuustutkimus alkaa saavuttaa vakiintuneen tieteen aseman, niin tuleeko sille
käytännön sovelluksia. Mä mietin semmoista asiaa, että tässä saattaa olla aika vahva kytkentä etiikkaan esimerkiksi. Eli jos nyt ajatellaan se omaa tietoisuutta, joka tuntee paitsi toisinaan iloa, myös tuskaa ja kärsimystä. Ja sitten jos ihminen käyttäessään luontoa käyttää myös kaikkia tieteellistä tietoa hyväkseen, niin tässähän seuraa automaattisesti sellainen kysymys, että mikä osa luonnosta on sitä, millä meidän ei pitäisi aiheuttaa tarpeetonta kärsimystä. Ja tämä on aika kiinnostava kysymys niin kuin tehokkaan eläintuotannon kannalta, tai jopa sitten kysymykseen siitä, että milloin ihmisaatio tulee tietoiseksi, että mikä on se viimeinen kuukausi, jolloin vielä voidaan tehdä avain. Eli täällä on valtaville, kun näkyvällä yrittää vaikuttaa. Joo. Tultiin tämmöisiin käytännöllisesti poliittisten asioiden ilmiöistä. Joo. Tutkijana tähän. Joo, näissä toki käydään keskustelua ja ehkä voi esimerkkinä mainita, että nyt sitten kun tästä Integrated Information Theorysta on ollut vähän niin kuin kontroversiaalista keskustelua viime vuonna, että se joutui vahvan kritiikin kohteeksi sitten tuossa viime elokuussa, että joukko tutkijoita laittoi tämmöisen lyhyen julkaisun, missä sitä vahvasti kritisoitiin. Ja yksi peruste oli juuri se, että ehkä koetaan, että tämä teoria ei ole riittävän vahvasti perusteltu, ja sitten sen pohjalta voitaisiin juuri ruveta tekemään tämän tyyppisiä väitteitä sitten, joita sovellettaisiin näissä eettisessä kysymyksissä. Eli tässä voi tulla tämmöinenkin ilmiö vastaan, että jos nämä teoriat on vielä hyvin tämmöisellä spekulaatioasteella, niin voidaanko niitä käyttää silloin, kun me tehdään just tällaisia arvioita, mihin sä viittasit. Mutta sitten taas toisessa puolessa on se, että no, milläs me sitten mennään. Mennäänkö me ollaan meidän vanhoilla intuitioilla? Koska sitten kun tutkijat on kovin erimielisiä, että kun joidenkin tutkijoiden mielestä tietoisuus on suurin piirtein harha, illuusio, että sitä ei edes ole. No silloin siihen ei ilmeisesti hirveitä eettisiä juttuja liitetä. Nämä toki on vähemmistössä, mutta kuitenkin ihan niin järkevät ihmiset ottaa tämmöisiä kantoja, ja sitten taas toisten mielestä siihen liittyy valtava eettinen lataus. Tämä on hyvin vaikea tämä kenttä. Samalla tavalla tietysti ehkä tekoälyn yhteydessä voi syntyä näitä kysymyksiä nyt sitten, että onko sitten näillä, kun tekoäly kehittyy, niin tuleeko siitä sitten jossain vaiheessa tietoinen, ja milläs me se kysymys ratkaistaan. Eli taas kerran, että jos meillä on esimerkiksi tämä IIT-teoria sanoo, että meillä voi olla hirveän monimutkainen keinotekoinen järjestelmä, mutta jos ei siinä ole niin kuin tätä feedbackia, eli tietyn tyyppistä syy-seurausrakennetta, niin sillä ei ole tietoisuutta. Kun taas sellainen hyvinkin yksinkertaisen näköinen systeemi, jolla on tietty tämmöinen takaisinkytkentä, niin sitten sillä on pieni tietoisuus. Ja joku voi sanoa, että no tämä ei tunnu uskottavalta, ja meidän ei pitäisi tämmöisen teorian perusteella tehdä eettisiä ratkaisuja. Mutta hyvä kysymys. Tästä on niin siellä käsitteeksi. Jatketaan tähän vaan järjestyksessä näitä, niin saadaan keskustelun myyty pyörimään. Tässä on näitä useita tietoisuuden selitysmalleja tai malleja tietoisuudesta, niin ilmeisesti jokaisen mallin taustalla on aine tai niin kuin naturalismi, että on tämmöinen niin kuin ontologinen perusta-aine. Mutta kumoaako kuolemanrajan kokemukset tämän naturalistisen perusteen, kun niissähän henkilön tietoisuus, sielu tai persoona esimerkiksi irtoaa ruumiista, siirtyvät katonreina leikkaussalissa, se katselee sieltä tapahtumia, ja sitten kun se tietoisuus tai sielu palaa ruumiiseen, se muistaa tämän retken
tai sitten ne retket on joskus pidempiä, niin onko tämä katonraja noussut tietoisuus, persoona tai mikä se on, niin jotain muuta kuin aihetta? Joo, nämä on hyviä kysymyksiä. Mä muistan meillä silloin 2015, kun meillä oli Helsingissä tämä konferenssi, niin meillä oli yhtenä kutsupuheenjohtaja Susan Blackmore, joka sitten, hän on psykologi, joka oli alussa valtavan kiinnostunut parapsykologiasta. Mä luulen, että hänellä oli itsellään ehkä näitä out-of-body-kokemuksia, ja hän teki siitä niin kuin väitöskirjaa. Mutta hän on taas niin kuin ehkä enemmän päätynyt siihen, että tietoisuudella on kyky ikään kuin konstruoida näitä kokemuksia, tai jopa voisiko sanoa, että aivoilla on kyky konstruoida. Että siinä mielessä se ei välttämättä vaadi sellaista niin sanotusti dualistista tulkintaa. Ja mä muistelen, että Susan Blackmore kertoi, että toinen hyvin johtava tietoisuustutkija Thomas Metzinger, joka on Saksassa vaikuttaa, että hänelläkin olisi ollut omakohtaisia vahvoja tällaisia out-of-body-kokemuksia, joista hän sitten oli halunnut aikanaan puhua tämän Blackmoren kanssa. Mä en tiedä, miten Metzinger sitten ajattelee tänä päivänä näistä, mutta nämä on vahvoja, ja sitten itse, kun noissa erilaisissa konferenssissa pyörii, niin siellä kohtaa kahdenlaisia tutkijoita, että jotkut on niin kuin sitä mieltä, että nämä on aidosti, he on saattanut itsellä ollut, tai he on tutkinut, ja he on sitä vakuuttuneita siitä, että kaikki ei ole sitten niin sanotusti pelkkää materiaalia tai aivotoimintaa, ja sitten taas toiset tutkijat näkee, että aivoilla on niin mahtava kyky konstruoida, että meillä on tämä valtava mielikuvitusapparaatti, ja sikäli he ehkä sitten valitsee enemmänkin sen, että näissä on kuitenkin kyse jostain tämmöisestä naturalistisesta niin sanotusti, että itsellä ei ole niin hirveän vahvaa kantaa, että ehkä näissäkin sitten jollain tavalla voi säilyttää sillä tavalla niin kuin avoimen mieleen ja kuunnella näitä eri osapuolia. Ja tietysti niistä jonkun verran voi sitten yritetään tehdä empiirisesti tutkia. Onko tämmöinen kuin Pim van Lommel tai joku tämmöinen tutkija, joka muun muassa on näistä kirjoittanut paljon. Siinä on, mutta nämä on varmasti jakaa mielipiteitä. Mutta onhan ne kiinnostavia. Oli sitten se selitys mikä tahansa, niin se onhan se sitten hyvinkin kiinnostava kokemuksen laji, jos se todella, niin kuin tässäkin, että sä oot tuolla jossain ja katsot tätä ikään kuin samakko-perspektiivistä, tai ei kuin lintuperspektiivistä. Siellä oli vielä yksi kysymys siinä samassa ryhmässä. Mannisen Marko oli tosiaankin viime vuonna siellä Tallinnassa käymässä tuon Pikkasen Matin kanssa ja sain tutustua tähän isoon kirjoon, millä tätä tietoisuusaihetta siellä lähestyttiin. Ja siellä tosiaankin alakerrassa oli tämmöinen poster-osasto, jossa on tämmöisiä parapsyykkisiä, parapsykologisia lähestymistapoja myöskin, mutta ei ne sinne keynoteen päässeet isoon saliin. Minusta oli mielenkiintoista siellä se, että siellä pidettiin tämmöinen leikkimielinen äänestys siitä, että mitkä teoriat saisi eniten kannatusta siinä joukossa. Niin siellä oli äänestyksen tuloksena ensimmäisenä tämmöinen kuin social approach consciousness. Ja toinen oli sitten panpsykismi. Ja sitten nämä nimet, jotka on sitten olleet järjestäjien siinä, niin ne oli sitten seuraavissa asemissa. Ja haluaisin kysyä tuossa, että mitä tuolla Amerikan puolella, niin palattiinko tähän tulokseen, mitä edellisenä vuotena oli saatu, ja onko jotakin muuta kerrottavaa sitten rakan takaa? No joo, ehkä ei varsinaisesti niin kuin palattu. Et tietenkin tässä voi ajatella, että tässä tietoisuustutkimuksessa on 2 tällaista todella isoa konferenssisarjaa. Toinen on tämä TSC, se oli alun perin Toward the Science of Consciousness, ja nyt he muutti sen, Helsingin konferenssin jälkeen he muutti sen The Science of Consciousness. Mä olisin itse ehkä ollut ihan tyytyväinen, että vähän nöyrempi Toward. Mutta sitten samoihin aikoihin silloin 90-luvulla perustettiin tämmöinen kuin Association for the Scientific Study of Consciousness, ASSC, joka järjestää myös joka vuosi konferensseja, jotka on vähän niin kuin perinteisen tieteellisempiä, että siellä on ehkä enemmän niin kuin
neurotieteilijöitä ja myöskin jonkun verran filosofeja. Eli tässä on niin kuin ehkä vähän kaksi tällaista sitten erilaista kulttuuria, jotka sitten vie tätä niin kuin eteenpäin. Mutta sitten voisi kuvitella, että siinä ASSC, joka on tämä niin kuin Social Point of Scientific Study, niin siellä nyt se panpsykismi ei välttämättä siinä konferenssissa olisi saanut niin suurta kannatusta. Vaikkakin esimerkiksi tämä IIT tai Integrated Information Theory, joka tulee lähelle panpsykismiä, niin on ollut myöskin siinä konferenssissa. Mutta sitten taas näissä toisissa niin se on mulla itsellä on ehkä aina sit näissä se, että mun mielestä se jos sitä tarkastellaan ikään kuin luonnontieteen näkökulmasta, niin mun mielestä sitä tietoisuutta ei myöskään liian halvalla pitäisi selittää. Että jos mä vaan oletan, että panpsykismin tai jonkun tämmöisen, if it makes me happy, tai onko mä tyytyväiseksi siitä, mutta sitten kuitenkin miettii, että mitä evidenssiä sillä lopulta on. No, meillä on hyviä filosofia nyt Galen Strawson, joka on kirjoittanut aivan on upea teos panpsykismista, missä on Galen Strawsonin avausartikkeli, 10 kritiikkiä ja hänen päätösartikkeli. Ja todella niin kuin, mun mielestä se oli ilo lukea ja näin poispäin, mutta siltikin niin itsestä tuntuu kuitenkin se jotenkin myöskin tämä ikään kuin fyysisellä, materiaalisella maailmallakin on oma status. Tai mä sanoisin, että maailmalla on myöskin materiaalinen aspekti, joka on ihmismielestä riippumaton. Sitten itse mä tietysti vähän niin kuin olen ehkä siinä mielessä sitten vanhan koulukunnan että mä niin kuin ihmettelen, miten helposti ihmiset sitten voi hypätä johonkin tämmöiseen idealismiin tai tällaiseen koska ainakin minun mielestä arkikokemuksesta se tulee aika luontevasti, että on olemassa materiaalinen maailma ja silloin sehän tekee tavallaan myöskin siitä vaikeasta ongelmasta tietoisuuden, koska jos mä hyväksyn, että on olemassa materiaalinen maailma, mä hyväksyn, että on olemassa tietoinen kokemus, niin mä oon tavallaan silloin tässä Descartesin asetelmassa. Niin kuin von Wright, suomalainen filosofi, sanoo, in the shadow of Descartes, eli Descartesin varjossa. Eli tämä näyttää niin kuin mulle ilmeiseltä ja silloin meillä on ehkä aidosti myöskin tämä tietoisuuden vaikea ongelma. Mutta jos mä niin kuin oletan, että ei ole mitään ihmismielestä riippumatonta materiaalista maailmaa, että on vaan joku consciousness tai whatever, no ei mulla sitten ole sitä heart problem maailmaa. Tai jos mä teen toisinpäin, niin kuin nämä tavallaan vähän niin kuin Dennett-kumppanit, että mä oletan, että on vain materiaalinen maailma ja itse asiassa tietoisuus on illuusio. No ei mulla sittenkään ole nämä heart problemaa. Mutta mun mielestä nämä molemmat ääripäät, niin että siinä vähän liian halvalla kuitenkin niin kuin ratkaistaan se ongelma. Ja että tässä on niin kuin mielestäni ihan aito kysymys, miten me yhteensovitetaan nämä tietyllä tavalla ilmeiset. Toisaalta se ilmeinen tosiasia, että on materiaalinen maailma, se ilmeinen tosiasia, että on tietoisuutta. Ja mulle, mä luulen, että se ratkaisu, mihin aika monet sitten päätyy, on jonkunlainen kaksoisaspektiteoria. Eli ajatellaan, että mennään ihan sinne todellisuuskäsityksen tasolle ja ajatellaan, että todellisuudessa on näin niin kuin materiaalinen aspekti, mutta myöskin tämmöinen tavallaan tietoinen tai fenomenaalinen aspekti. Tähän muistuttaa vähän niin kuin Spinozan tällaista monistista näkökulmaa. Eli ei haluta mennä siihen kartesiolaiseen substanssidualismiin. Mutta tämä on niin se, mutta taas mua itseäni tässä aspektimonismissa on vaivannut se, että nämä aspektit ei kuitenkaan ikään kuin vuorovaikuta keskenään. Että ne on vaan niin kuin siellä. Ja sitten taas musta intuitiivisesti tuntuu siltä, että meidän tietoinen kokemus vaikuttaa kehoon ja päinvastoin. Ja siinä mielessä se on ehkä tämmöinen oxymoron, eli ehkä hankala termi, interactionist monism, jota mä oon itse yrittänyt sitten kehittää. Yleensä puhutaan interactionist dualism. Tai sitten dual aspect monism. Mutta sitten mulla on tämä interactionist monism, jota mä oon nyt näissä viime aikoina muutaman kerran esittänyt, eikä ei se ole vielä saanut mitään totaalista törmäystä, mutta sanotaanko, että ehkä ei nyt vielä mitään suurta kannatustakaan, että saa nähdä, mihin sen kanssa joutuu.
Mä jatkan vielä pari kysymystä osittain tuon pari viikon takaisen Ani Setin luennollista ja sitten toisaalta vähän omiin kokemuksiin liittyen. Ensinnäkin se, että kun mä itse ajattelen omaa ajattelumaailmaani ja kokemusmaailmaani ja mietin sitten, että mitä mun aivot tekee, niin mä kiinnitän huomioon siihen, että kaikki mun tietoiset ajatukseni liittyy jotenkin ulkomaailmaan, ympäristösuhteeseen. Mulla ei ole minkäänlaista käsitystä, mitä mun maksaa tällä hetkellä, vaikka luultavasti mun aivot valitsee sitä täydellisesti. Tämä on niin yksi kysymys, ja tämä herättää sen ajatuksen, että kyllä tämä taitaa olla jotenkin niin evoluutiossa kehittynyt selviytymiskeino todellakin olla. Ihminen hallitsee ympäristöä mahdollisimman hyvin. Sitten toinen kysymys, joka tuli tästä vielä, palaan tuonne leikkaussalin kattoon, missä äsken käytiin. Useimmat ei sinne kuitenkaan ajatuksineen päädy, vaan ne on täysin ikään kuin pintti pimeän leikkauksen aikaan. Tähän Aniksetkin myös huomiota. Ja tämä Penrosen kaveri Stuart Hameroff on myös siellä kanssa ollut tilisissä. Ja kiinnostaa se, että miten anestesia toimii. Tietääkö nukutuslääkärit itsekään, mitä ne tekee? Koska siinähän, jos kerran saadaan tietoisuus sammumaan, niin silloin pitäisi periaatteessa tietää, mikä sammutetaan. Mutta näin siis ei olekaan. Eli onko se ihan yrityksen ja ehdotuksen kautta saavutettu tieteellinen anestesia? On ovat hyviä kysymyksiä. Siinä ensimmäiseen, niin toi on kiinnostava juuri se, että kuinka että yleensä niin kuin tajunnan sisältö usein se on ulkomaailma. Mutta onhan se sikäli myöskin sisäinen maailma, että ihminen voi niin kuin myöskin ikään kuin on tietoinen omista ajatuksistansa, omista tunteista. Eli siinä mielessä, että se on vähän niin kuin sekä että. Ja voihan se tietysti olla, että se on ensin kehitys, nyt mietitään evoluutiossa ja muualla, että se voi olla ensin pääosin kohdistunut sinne ulkomaailmaan, ja sitten vasta kun se organismi on monimutkainen ja sillä on sisäistä kognitiivista rakennetta, niin sille syntyy myöskin se sellainen tietoisuus niistä omista ajatusten sisällöstä. Ja totta kai tunteet ja kivut ja kaikki nämä on myöskin semmoisia, jotka meillä on valinnanvaraa, että nehän tulee sitten sinne. Mutta varmastikin sitä kautta se on kiinnostavaa juuri se, että miksi kaikkea me ei todellakaan tiedosteta. Ja, että siitä voi lähteä etsimään juuri siitä tietoisuuden niin kuin funktio ja myöskin ehkä se luonne. Vaikka edelleen se vaikea ongelma säilyy, että miksi me ollaan ylipäätään, miksi me koetaan. Koska voihan mulla, jos mä ajattelen, että mulla on joku keinotekoinen järjestelmä, joka reagoi ympäristön ärsykkeisiin tavalla, ja sitten mun intuitio sanoo, että se ei ole tietoinen. Mun intuitio voi olla väärässä, mutta se nyt kuitenkin, ehkä mulle tässä on tämä hyvä argumentti, että mä uskoisin, että jos ajatellaan, että se, että miksi sit kuitenkin ainakin biologisella organismilla näyttää olevan kokemuksia, niin se jää edelleen selittämättä. No sitten mitä tulee tuohon anestesiaan, niin siitäkään mä en tunne sitä historiaa, siis sen aina välillä siitä on seurannut jonkun verran, ja että ilmeisesti siinä on varmastikin jonkun verran toimittu yrityksen ja erehdyksen kautta, ja mekanismit ei ole ollut täysin selvillä, mutta niitäkin tällä hetkelläkin aika tutkitaan niin kuin empiirisesti ja on niin kuin erilaisia. Ja tietysti tällä Hameroffilla on itsellä se ajatus, että ne liittyy sitten näihin jos katsotaan, se oli tässä se, onko sillä nyt sitten näitä, tuossa 5. Eli Hameroff on ehdottanut, että nimenomaan että se anestesiassa, se anestesi nimenomaan vaikuttaa niihin kvanttitason prosesseihin, joista taas tietoisuus riippuu jollain tavalla. Mutta tämä on toistaiseksi vielä hyvin ei mitenkään yleisesti hyväksyttyjä, varmaan kontroversiaalisia tuloksia, mutta tällä hetkellä niitä kumminkin tutkitaan, että mistä sitä selitystä sit pitäisi etsiä. Mutta tietysti hyvin tärkeä mutta siinäkin voi ajatella, että siinä on vähän tällaisia, toi Rupert Sheldrake joskus antoi sellaisen esimerkin,
ehkä vähän niin kuin halusi varoittaa siitä, että kun me pohditaan, että missä mieli sijaitsee tai tietoisuus sijaitsee ja näin poispäin, että jos ajatellaan, että mulla on vanhamallinen televisio, vastaanotin ja sitten se on antenni ja se ottaa Pasilasta vanhan antennilähetystä. Ja sitten mä menen rikkomaan sitä mun telkkaria, että mä niin avaan sen ja pistän sieltä, boksauttelen näitä ja huomaan, että sinne screenille tulee kiinnostavia efektejä. Niin pointti on kuitenkin se, että se ei tarkoita sitä, että se itse ohjelma oli siinä vastaanottimessa. Ja tämä on ehkä jonkunlaisena yleisenä varoituksena, että sitten kun me tehdään erilaisia interventioita aivoihin, tai niitä on voinut tulla sodassa tai muussa, ja sitten saadaan tiettyjä efektejä, niin sitten että täytyy olla tietyllä tavalla kuitenkin varovainen, minkälaisia johtopäätöksiä me tehdään. Ja ehkä ihan samalla tavalla tässä anestesiassakin, että vaikka se kävisi niin, että se anestesia vaikuttaisi siellä mikrotubulitasolla, niin se koko tarina tietoisuudesta voi olla paljon monimutkaisempi. Mä juttelin viime kesänä yhden tutkijan kanssa, joka on paljon tehnyt tätä, ja hän piti mulle sen hyvän tutoriaalin, jollain lounaalla hyvän tutoriaalin siitä, niin kuin kertoi, että kuinka tietyllä tavalla ikään kuin monimutkaisia ne mekanismit on. Ja, että se, mitä niin ne sanoo anestesiasta, on se, että ne sanoo, että se ottaa vain sen tietoisuuden pois, mutta ei vaikuta ikään kuin muuhun. Niin siitähän meille tulee se fiilis, että no nyt sen täytyy olla silloin juuri tähän tietoisuuteen liittyvä asia. Mutta siltikin siinä voi olla vielä, että siihen tietoisuuteen liittyy myöskin monia muita sellaisia tekijöitä. Että se voi olla vähän sama, että sä kiskot sen plugin sun TV-vastaanottamasta ja se menee pimeäksi. Mutta sekään ei vielä tarkoita sitä, että miksi se ohjelma on siellä plugissa, vaan se ohjelma tehdään Pasilassa ja se vaatii koko televisioapparaatin toiminnan. Ja se, miten me mutta oikeastaan vaan se, että nämä on hyvin kiinnostavia, mutta kuitenkin, että niitä pitää tulkita aika varovasti. Täällä 2 kommenttia vielä jäljellä, että otetaanko lyhyen kaavan mukaan. Lyhyen kaavan mukaan, koska on varmaan aika loppuun. Tuossa vaan tuli mieleen se, että me ihmiset ollaan tosi erilaisia, että miten kuvataan sitä mieltä ikään kuin tietoiseksi tulemista, että mä oon kirjoittanut kokonaisen väitöskirjan sisäisistä merkityksistä. Ja koen, että se merkki, vaikka mä teen ulkomaailman havaintoja, niin se merkityksen antaja, se kokemus on sisäinen. Ja se liittyy just näihin tunteisiin ja miten mä just satun rakentamaan merkityksistä mieltä. Ja se, että jokainen tekee sen omalla lailla. Ja se niin kuin tietoisuus on sillä lailla, että mun mielestä siinä ei yleistä teoriaa olekaan, koska ihmisen mentaalinen kyky on niin yksilöllinen. Joo, ihan hyvä kommentti. Yhden lyhyen kysymyksen. Tässä on tosi paljon kaikenlaisia mielenkiintoisia juttuja, ja valitettavasti ei tässä jää pidemmäksi aikaa, mutta sen halusin vielä kysyä tuosta David Chalmersista, kun hänellä on sellainen dualistinen se oma teoria tietoisuudesta. Mä en ole täysin ymmärtänyt, että miten se hänellä toimii. Hän on sitä mieltä toisaalta, että niin tietoisuutta tai tajuntaa tai mieltä, niin sitä ei voida redusoida kuitenkaan fysiikkaan. Eikö se on hyvin vahvasti ja selkeästi sanonut tänään. Mutta mikä sitten on niin kuin fysiikan ja sen hänen tietoisuuden ikään kuin suhde? Mitä ne on? Sitten ymmärtäisin kuitenkin, että hän on materiaalisti sitten kuitenkin siltä osin, että hän ei ajattele, että se olisi jotakin niin kuin tämmöisen ykselteen tai Jumalaan tai tämmöiseen kaikkealliseen henkeen liittyvää se tietoisuus, vaan se jotakin, en tiedä mitä se on, niin osaako yhtään vahvasti? No joo, tietenkin tuo Chalmers julkaisi sen oman kirjansa vuonna 1996 jo, ja että varmaan hänkin on kehittänyt niin kuin näkemyksiä, mutta sitten hän on tietysti tutkinut vähän muita niin kuin tätä virtuaalitodellisuutta ja muita filosofisia teemoja, mutta hänhän kutsuu sitä nimellään naturalistic dualism. Sitä, eli hänellä on tiettyjä niin kuin, periaatteita, ja hän muun muassa itse on esimerkiksi viitannut näihin niin kuin, juuri näihin psychophysical laws, yrittänyt sellaista, eli se menee tuohon C2, se, että mikä niin kuin, voisi olla neuraalisten prosessien
tiettyjen neuraalisten prosessien ja sitten kokemuksen välinen suhde, mutta ne on kumminkin erillisiä, että hän niin kuin hyväksyy, että se tietoinen kokemus on eri asia, että sitä ei voida redusoida vaikka sen neuraaliseen, mutta sitten se, miten ne kytketään, on niiden psykofyysisten lakien avulla. Eli jos on neuraalinen tila, niin sitten psykofyysisten lakien ansiosta saadaan tietty tämmöinen mentaali tai tietoinen tila. Mutta sitten hän myöhemmin kehitteli myös semmoista, mikä on minua kiinnostunut paljon siinä kirjassaan, niin hänellä oli tämmöinen informaatio-käsitteeseen liittyvä idea. Eli hän ajatteli, että informaatio voisi olla todellisuudessa fundamentaalinen asia, ja informaatiolla on 2 aspektia tai puolta. Sillä on fysikaalinen aspekti ja fenomenaalinen aspekti. Ja sitten hän sanoi sen ehkä jotenkin sellainen, että se fyysinen aspekti on ikään kuin se ulkoinen, ja sitten kokemus on ikään sisäinen aspekti siinä. Että siinä mielessä hän ei ole kuitenkaan niin kuin materialisti, koska materialisti kuitenkin tyypillisesti kiistää tämmöisen fenomenaalisen puolen tai tietoisuuden tässä mielessä. Että kyllä Chalmers aika vahvasti edelleen kannattaa sitä tietoisuutta. Mutta siis hän on itsekin sanonut, että jos hän ei kannattaisi tätä omaa näkemystä, niin sitten häntä kiinnostaisi myöskin tämä illusionismi. Eli se, että ehkä se on sitten vaan harhaa, että tietynlainen illuusio, että ainakin se semmoinen, miltä tietoisuus meille näyttää. Mutta ei hän kyllä materialisti ole. Sitten jos et voi olla huoletta siinä, jos se tuntuu ikävältä vaihtoehdolta. Tosiaan tähän perusjaotteluun sitten, mutta pikkuhiljaa otetaan varmuuden vuoksi tiivistä ja lopettelemaan, kun täällä on niin ankarat säännöt, että pitää olla tietoinen siitä. Joo. Tässähän näitä trendejä ja tulevaisuutta, jos ajatellaan, niin yksi sun spesiaalialas on tietysti tämä huomioida tämä kvanttifysiikan kehitys tässä, niin luonnontieteellinen ja kovempaa tiedettä tosi vaikeasti sitten valloitettavissa, olisi kaikki sovellettava. Suomessahan on keskusteltu tässä seurassakin Ekesi ja Popperin ja Selkäisen Explain Ekesin kirjan pohjalta ja sitten tämmöisen Carl Riikanin pohjalta niin tästä kvanttifysiikan dimensiosta, mutta yleisenä trendinä varmaan voisi huomata, että tulevaisuudessa näitä tulee aina vuoronperään vetään esiin, että on joku biologinen lähestymissuuntaus ja sitten on voisi ajatella, että olisi vaikka sosiaalinenkin, kun antiikissa oli sellainen käsitys, että ihminen on järjestä osallinen olento, niin se järki oli jotain suurempaa kuin se ihmisen oma järki. Nythän sitten tietysti puhuttiin tästä minätietoisuudesta ja tärkeästä sinätietoisuudesta, niin sitten näitä persoonaprogrammien mukaan näitä tietoisuuden asteita on sitten paljon omaa hierarkiaa ja toinen on sitten tämä kuinka korkealle kehittynyt eläin siis biologisella tasolla ihminen on ja mitä siinä on välimuotoja. Tämä liittyy siihen Leibnizinkin ajatukseen. Ja ihan nollasta ja sitten on lopulta inhimillinen ja sitten sen jälkeen jopa mainitsit Jumalankin Descartesin yhteydessä jumalallinen tietoisuus ja käsitys asioista. Silloinhan mennään tietysti uskonnon puolelle, mutta mehän tässä selvässä ollaan näitä asioita kuitenkin sivuttu. Mitäs mieltä olisi nyt tässä ihan lopuksi sitten minuutti aikaa, niin juuri tästä monitieteisyydestä, että sä luettelitkin näitä aika kovia tieteitä. Siellä on iso liuna, mutta eiköhän tässä ole tämmöinen tieteen yhteysajatuskäsitys, että tarvitaan luonnontiedettä ja humanismia kaikkia yhtä aikaa. Joo, kyllä se näin on. Ja sitten mä itse ajattelen sillä lailla myöskin, että tietoisuus aiheena on kuitenkin semmoinen, että sitä on aika vaikea ilman myöskin filosofista lähestymistapaa niin kuin kohdata. Et vaikka sitä on kiinnostavaa tutkia juuri aivotutkimuksen ja miksei fysiikan näiden kautta, koska silloin tietoisuus liittyy niin läheisesti kuitenkin meidän tähän ikään kuin position ihmisinä maailmassa, eli siihen liittyy meidän perspektiivi maailmaan ihmisenä, meillä on se ihmisen perspektiivi.
ja myöskin semmoinen, niin kuin, jos ajatellaan, että tietoinen kokemus on kuitenkin jonkinlainen edellytys, joku on se luonnontieteelle edellytys, että harva luonnontieteilijä on tehnyt sitä ei-tietoisena sitä tutkimustaan. Ja totta kai sitten, jos me tutkitaan tietoisuutta itseään, niin sekin on jo tällainen self-referentti, tai itsensä viittaava se koko asetelma. Eli mä luulen, että siinä, että jos me ollaan liian simppeleitä, niin siitä tulee kiista. Ja musta tuntuu, että mä vähän viittasin näihin kiistoihin, mitä on näiden tutkijoiden, näiden neuraalisten tutkijoiden, että sitten tämän Integrated Information Theory välillä, niin musta tuntuu vähän siinä, että siinä on myöskin kyse siitä, että jotkut yrittää tutkia tietoisuutta aika ikään kuin materialistisesti. Että heitä kiinnostaa vain ne neuraalinen selittäminen, neuraalikorrelaatit. Ja sitten taas tämä Tononi ja kumppanit, he yrittää rakentaa semmoisen niin kuin vahvasti filosofiselle pohjalle sen koko teorian. Ja sitten tätä ei ehkä täysin ymmärrä sitten tämä toinen osapuoli, että mistä on kysymys. Ja, että he niin kuin tavallaan leimaa sen tällaiseksi, ei niin tieteelliseksi tämän Tononin, mutta tajuamatta, että se koko heidänkin tämä neuraalinen lähestymistapa perustuu myös tietynlaiseen uskoon, jota on ehkä aika vaikea sitäkään sitten empiirisesti ikään kuin todistaa. Että jos se empiirinen todistettavuus on se tieteen kriteeri, niin ehkä siinä kaikki ollaan vähän heikolla jäällä, kun ollaan tämmöisen ilmiön kanssa tekemisissä. Että meidän täytyy olla aika siinä mielessä monitieteisiä, että siinä tarvitaan sekä filosofiaa että näitä luonnontieteitä ja myöskin yhteiskuntatieteitä ja muita. No niin, siis uusia askelia tarvitaan kaiken aikaa ja tämä oli loogista tämän loppusanat, kun me luonnonfilosofien seurassa tätä mielifilosofiaa on pidetty sitten aika aktiivisesti tässä rinnalla, niin se on ollut ihan oikea valinta ja tämä on erinomainen katsaus tästä. Oli kiitos teille kovasti. Kiitos teille.